Joo. En oo siinä. Oliko se mun lasi? Hyvä. Hyvää iltaa kaikille tasapuolisesti ja tervetuloa tähän kuulemisiltaan nimen mukaan. Tänään kuunnellaan herkällä korvalla, mitä teillä on ajatuksia liittyen tähän seurakuntajaon uudistamiseen, mikä suomennettuna nyt tarkoittaa sitä, että Toivakan seurakunta liitettäisiin Jyväskylän seurakuntaan. Tämän illan yksi tavoite on se, että lakipykälät täyttyy, eli tämmöinen kuulemistilaisuus pitää olla, ja se on kaikissa näissä seurakunnissa, jotka on tässä osallisena, ja Jyväskylässäkin se on sitten useammassa paikassa. Ja toinen tavoite on sitten tosiaan kuulla mitä sanottavaa on teillä, ja niitä kirjataan ylös ja käytetään sitten siinä seurakunnan lausunnossa sitten valikoivin osin. Eli turhaan ei olla koolla. Ja ensimmäinen tavoite vissi on täytynyt, että kaikki pääsi hengissä perille, että tuo piha on aika liukas ja kotipihat varmaan kaikilla, niin otetaan se tavoite sitten vielä pois lähtiessä. Esittelen lyhyesti, ketä täällä on paikalla, ja sitten annan puheenvuoron Tuomas Hemmingille. Tuomas Hemminki on Lapuahiippakunnan lakimiesasessori ja edustaa sitten kapitulia tänään. Lisäksi meillä on Jyväskylästä Riku Puht, voitte vähän heilutella. Johtava pappi Kuokkala ja Vaajakosken alueella. Ja meidän suunta olisi sitten siihen, että tämä olisi varmaan lähikirkkoalue ja kuuluu sitten Kuokkala-Vaajakosken alueeseen. Sitten on Liisa Kuparinen, kirkkovaltuuston puheenjohtaja Jyväskylästä. Terve. Työntekijästä on paikalla minä ja sitten Heikki Kangas taloustoimistosta hallintojohtaja. Sinikka ja Minski on paikalla. Eija ja Seppo ja Elina. Oliko meitä muita vielä? Ei, Suvi, joo.
Eli tänään keskitytään kyllä niin kuin seurakuntalaisten asiaan, koska työntekijöitä on kuullut, mutta jos jotain kysymyksiä heille tulee, niin on varmaan mahdollisuus vastata. Mutta näillä lähdetään liikkeelle ja Tuomas Hemminki on sitten puheenjohtajana tänään ja pitää lyhyen alustuksen. Ole hyvä. Kiitoksia Panu. Puheenjohtajan ehkä vähän muodollinen titteli tähän tilaisuuteen. Mä ajattelin silloin, mulla ei ole mitään esitystä. Ajattelin kertoa teille nyt alkuun siitä, että miten me ollaan aikanaan päädytty lähteen tähän selvitysprosessiin. Mitä sen selvitysprosessin pohjalta sitten vedettiin johtopäätöksiä, että lähdettiin tätä aloitetta tekemään, mikä nyt on keskustelun aiheena, eli seurakuntaliitos, missä seurakunnista niin Toivakka yhdessä Joutsan, Petäjäveden ja Hankasalmen seurakuntien kanssa liittyy sitten osaksi Jyväskylän seurakuntaa. Ja sitten vähän avaan sitä aikataulua, että millä niitä lopullisia päätöksiä sitten tehdään. Ja oikeastaan sen jälkeen sitten puheenvuorot siirtyy teille. Et mä oon täällä vastaas kaikkiin kysymyksiin, mitä teillä nousee, ottaen kantaa kommentteihin, mitä teillä on, huoliin, mitä tämä asia herättää. Mulla ei ole kiire. Voidaan olla täällä sen verran, kun puhetta riittää. Ja tässä vaiheessa sanoisin myös, että pysykää matalalla kynnyksellä. On tosi tärkeää, että päästään puhumaan niistä asioista, mitkä teillä mielen päällä on. Mutta kokonaisuutena tämä homma lähti liikenteeseen maaliskuussa 2022, eli noin 2 vuotta sitten. Joutsan seurakunnassa kirkkovaltuusto teki päätöksen, että se pyysi tuomiokapitulia. Anteeksi, nyt mä unohdin esitellä itseni. Se oli jo aika. Anteeksi. No mä Eli siis Tuomas Hemminki, tosiaan lakimiesasessori, niin kuin Panu sanoi, niin tuomiokapitulissa on nyt ollut reilu 10 vuotta talossa. Mun tehtäviin kuuluu siellä tuomiokapitulin taloudesta ja hallinnosta vastaaminen ja seurakuntien talouden ja hallinnon valvonta. Ja mä teen sitä työtä pitkälti sillä lailla, että on piispan tarkastukset seurakunnissa 4 seurakuntaa vuodessa, mutta se tietysti ei ole tarpeeksi, että sitten on aktiivisessa vuorovaikutuksessa kirkkoherrojen ja talouspäälliköiden kanssa ja seuraan teidän tilinpäätöstietoja, taloustietoja ja sitten tarvittaessa kuulostelen vähän, että miten täällä menee muuten. Ja sillä lailla sanon, että aika hyvä yleiskuva mulla Toivakan seurakunnan tilanteesta on ollut jo pidemmän aikaa. Mä oon useasti täällä käynyt sekä tuossa nyt myöhemmin myydyssä pappilassa tapaamassa teidän luottamushenkilöitä, mutta että myöskin näissä tiloissa. Niin, eli mistä tämä prosessi sitten lähti liikenteeseen, oli tosiaan se Joutsan seurakunta teki päätöksen, missä ne pyysi tuomiokapitulia nimeämään selvittäjää seurakuntaliitoksen selvittämiseksi, koska siellä todettiin, että seurakunnan omat resurssit alkaa olla jo aika lailla loppuun käytetyt ja se alkoi vaikuttaa siihen seurakunnan toimintakykyyn. Pari kuukautta myöhemmin Toivakan seurakunnassa kirkkovaltuusto teki päätöksen vastaavanlaisen, jossa pyydettiin sitä selvittäjän nimeämistä seurakuntaliitoksen selvittämiseksi. Kun nämä pyynnöt tuli tuomiokapituliin, niin aika paljon mietittiin sitten sitä, että mikä tämä eteläisen Keski-Suomen tilanne on, mihinkä se kehittyy jatkossa. Ja todettiin, että mikäli täällä seurakuntaliitoksia tulee, niin Jyväskylän seurakunta tulee olemaan oleellinen tekijä niissä. Todennäköisesti jokaiseen liitokseen joutuu jollain lailla mukaan. Mietittiin myös sitä, että tässä vaiheessa ei ole tarkoituksenmukaista selvittää vain Toivakan ja Joutsan osalta sitä liitosta, koska on hyvä huomioida vähän pidempi perspektiivi. Ja selvittäjälle annettiin toimeksianto, missä selvityksen kohteena oli Jyväskylän seurakunta, Toivakka ja Joutsa, mutta lisäksi Muurame, Uurainen, Petäjävesi ja Hankasalmi. 7 seurakuntaa koskeva erittäin iso ja laaja selvitys. Ja tehtäväksi antona oli jo se,
että tarkoitus ei ole, että kaikki 7 seurakuntaa liitettäisiin samalla kertaa yhteen, mutta että mietitään valmiiksi se rakenne, että mikäli tämän ensimmäisen aallon jälkeen tulee lisää näitä liitoksia, niin se rakenne on valmis, sitä ei tarvitse miettiä joka kerta uusiksi. No, selvittäjä sai selvityksensä valmiiksi tämän vuoden tammikuussa. Sitä käsiteltiin helmikuussa tuomiokapitulissa ja silloin tehtiin aloite, missä päätettiin esittää Jyväskylän seurakuntaan liitettäväksi Toivakan, Joutsan, Petäjäveden ja Hankasalmen seurakuntia. Tämä aloite on nyt kierroksella seurakunnissa kommentoitavana. Seurakunnat antaa lausunnon siitä seurakuntien kirkkovaltuustot niin huhtikuun puoleen väliin mennessä. Huhtikuun loppupuolella tuomiokapituli kokoontuu, käsittelee ne lausunnot ja päättää omasta lausunnostaan kirkkohallitukselle. Siinä lausunnossa tuomiokapituli tulee joko esittämään niin, että liitokset toteutetaan tämän aloitteen mukaisesti, tai mikäli näiden lausuntojen pohjalta muutostarpeita, niin nostetaan ne esiin siinä. Kirkkohallituksen täysistunto käsittelee tätä asiaa sitten kesäkuun alkupuolella, ja mikäli se päättää seurakuntaliitoksen toteutumisesta 1.1.25, niin ennen juhannusta tuomiokapituli määrää järjestelytoimikunnan, johon tulee edustus jokaisesta näistä seurakunnista, jotka on liitoksen kohteena. Ja se järjestelytoimikunta aloittaa sitten työskentelyn niin, että seurakunnan hallinnolliset asiat, erilaiset prosessit saadaan kuntoon niin, että 1.1.25 on sitten valmis uusi seurakunta aloittamaan. Tässä aika tiivistetysti se, että miten ollaan tähän päädytty ja mihinkä tämä prosessi seuraavaksi menee. Ja se, mitä on itse pitänyt tärkeänä, että kierrän näissä tilaisuuksissa, missä seurakuntalaiset on koolla, että pääsen kuulemaan sen, että mitkä on sellaisia asioita, mitkä teitä mietityttää, mitkä herättää huolta, että osaan ottaa ne huomioon sitten siinä lausunnossa, mikä lähtee kirkkohallitukselle, ja toisaalta sitten myös, kun tämä järjestelytoimikunta perustetaan, mikäli siihen mennään, että se järjestelytoimikunnan työskentelyssä osataan ottaa huomioon myös sitten näitä seurakuntien ja seurakuntalaisten tärkeitä asioita. Mutta nyt sana on vapaa. Pyrin vastaamaan kaikkiin kysymyksiin, mitä teidän joukosta nousee. Ole hyvä. Seurakuntaliitos on iso, tärkeä muutos ja peruuttamaton muutos. Olisi hyvä tietää, että miksi ne on ne perusteet, jotka puoltavat seurakuntaliitosta ja mitkä on ne perusteet, jotka eivät puolla seurakuntaliitosta. Ja onko kaikki nämä selvityksessä mukana olleet seurakunnat niin sanotusti samalla viivalla, että kaikilla on vähän niin kuin ajolähtö päällä vai onko tilanne joku toinen? Että vähän niin kuin perusteet. Ja mun käsityksen mukaan että tämähän on perusteltu pitkälti taloudellisilla syillä. Ja olisi mukava kuulla, että onko meidän tämän seurakunnan taloudelliset syyt todella niin hälyttävät, että ne edellyttävät seurakuntaliitosta tässä yhteydessä, vai olisiko sittenkin paikallaan meidän kohdalla ottaa 4-5 vuoden aika lisää? Kiitoksia. Hyviä kysymyksiä. Mä yritän pystyä vastaamaan niihin. Taloudelliset syyt on toki yksi, mutta kun tuomiokapituli miettii tätä seurakuntarakennettakin ja näitä liitostarpeita, niin kyllä me myös paljon mietitään sitä toiminnallista puolta, siellä seurakunnan toimintaa ja sitä, että miten kirkon työ pystytään turvaamaan paikallisesti. Se on se meidän niin kuin suurin tavoite tässä. No jos lähdetään siitä taloudesta, niin ilman kertaluontoisia eriä, eli yksittäisiä kiinteistöjen myyntejä, niin seurakunnan talous on alijäämäinen ollut viime vuosina. Teidän seurakunnan veroprosentti on 1,95, joka on erittäin korkea.
Tällä hetkellä kriisiseurakunnan mittarina pidetään 2%, että sitä korkeampaa veroprosenttia ei voi olla, mutta tällä hetkellä kirkkohallituksessa on menossa näiden kriteerien päivitys, jossa on esitetty, että se veroprosentin tulisi olla korkeintaan 1,9. Mikäli se niin kuin menee sellaisena läpi, niin sitten muutaman vuoden siirtymäajalla teidän pitää se pudottaa myös sitten niin kuin 0,05 veroprosenttia vähintään. Tässä tilanteessa, missä kustannukset nousee aika nopeatakin tahtiin, niin se aiheuttaa omat haasteensa teille. Sitten taas jos mietitään sitä toiminnallista puolta, niin teidän seurakunnasta vuosi 2013-2022 niin jäsenmäärä oli laskenut noin 15%, mutta vuodesta 2023 eli vuoden 2023 aikana niin se laski jo yli 3% teidän jäsenmäärä. Toivakan seurakunnan jäsenistä yli 60-vuotiaita on noin 40%. Se tarkoittaa sitä, että seuraavan 5-10 vuoden aikana se luontainen poistuma on aika nopeata. Tällä hetkellä 20-40-vuotiaita teidän jäsenistä on noin 12%. Eli niitä, jotka on perheen perustamisiässä, joissa niin kun olisi ajateltavissa, että, olisi vielä, niin kun, että tulee lapsia, niin niitä on aika vähän. Ja tosiasia on se, että kun tällä hetkellä syntyvyys on valtakunnallisesti laskenut todella paljon, niin lapsia ei enää kasvata seurakuntaan siinä määrin, että se oikeastaan sitä jäsenkatoa millään lailla torjuisi verrattuna sitten tähän luontaiseen poistumaan. Eli jos mietitään, että teidän kassassa olisi vielä rahaa 4-5 vuotta, niin ei ole mitenkään itseisarvo, että kitkutetaan sinne loppuun asti. Se tarkoittaisi sitä, että te joutuisitte tasaisesti vähentämään sitä toimintaa täällä, osa-aikaistamaan enemmän henkilöstöä, vähentää henkilöstön määrää, jolloin sillä korkealla veroprosentilla niin seurakuntalaiset ei enää kauhean paljon saisi. No sitten jos seurakuntalaisille ei ole toimintaa, jos lapsiperheille ei ole aktiivista toimintaa, niin millä se lapsiperhe kiinnittyy seurakuntaan, seurakunnan toimintaan? Se on aika haastava yhtälö. Tämän liitoksen tavoitteena on se, että ensisijaisesti hallinto, henkilöstöhallinto, taloushallinto, kiinteistöjen hallinto ja ylläpito viedään sinne isompaan yksikköön. Se tarkoittaa sitä, että täältä häviää kirkkoneuvosto, täältä häviää kirkkovaltuusto, mutta vaalien kautta te saatte kyllä ihan varmuudella Jyväskylän uuteen 45 hengen valtuustoon edustajia. Tällä hetkellä, kun näitä liitoksia on ollut, niin pienet paikkakunnat on ollut tosi hyviä keskittämään omaa äänestystään sillä lailla, että itse asiassa pienillä liitosseurakunnilla on isompi edustus kirkkovaltuustoissa kuin sillä isolla varsinaisella niin sanotulla emäseurakunnalla. Mutta se, että vaikka hallinto karkaa kauemmas, niin tämän mallin tavoite, mikä Jyväskylän seurakunnalla on taata se, että tässä lähikirkkopiirissä, eli Toivakan alueella, niin se seurakunnan toiminta pysyisi vireänä. Että teillä olisi jatkossa täällä se tuttu pappi, tai tuttuja pappeja, tuttu diakoni, tuttu kasvatuksen työntekijä, joka tekee töitä teidän lasten kanssa, nuorten kanssa, ja se me pyritään turvaamaan. Mutta se valitettavasti tarkoittaa, että joistain asioista joudutaan luopumaan. Pitkä vastaus siihen, että edellyttääkö talous tätä. Se ei ole niin kuin pelkkä talous, mitä mä tässä katson, kun olen tätä esitystä lähtenyt tekemään. Joo, jatka vaan. Kiitoksia. Tämmöisenä kommenttina 20 vuotta seurakunnan toimintaa enemmän tai vähemmän luottamushenkilöinäkin toisinaan ja varana henkilönä seuranneena, niin kun mennään täällä taloudellisia faktojen puolelle, niin käsittääkseni viime vuodenkin tilinpäätös on selvästi ylijäämäinen. Ja meillä on periaatteessa melkein 20 vuotta ollut se aika, kun mä oon tätä seurannut, niin me ollaan oltu tässä samassa tilanteessa. Lähivuodet näyttää aina synkeältä ja huonoilta. Että ei mene hyvin ja talous on tiukka ja seurakuntaliitos uhkaa. Mutta aina sitten on kuitenkin tullut sitä, että on tullut niitä onnenkantamoisia, on saatu testamenttivaroja, myyty metsää tai jotain muuta vastaavaa.
että kas kummaa talous on kunnossa. Meillä on se tilanne, että kertynyttä ylijäämää on suuruusluokkaa reilu 500 000. Oliko se nyt noin 600 000? En katso muistiinpanoista, mutta suuruusluokka on se yli 500 000. Kassassa on rahaa yli 300 000, seurakunnalla ei ole senttiäkään velkaa. Kiinteistöt on suht hyvässä kunnossa ja pidetty kunnossa, mitä meillä on tässä kirkko ja tämä seurakuntakoti. Ja sitten kun puhuit tästä, että tänne turvataan noin 3 henkilön työpanosta ainakin osittain. Niin, mutta entäs ne muut sitten? Ja meillä on muutakin kuin täällä 3 henkilön työpanosta. Täällä on noin 5-6 henkilön työpanos on ollut tähänkin asti käytössä. Sitten puhuttiin noista kertaluonteisista eristä. Niin meidän näissä suunnitelmissa ja muissa selvityksissä on todettu, että kertaluonteisia eriä ovat esimerkiksi metsämyynti. Meillä on noin 200 hehtaaria metsää, joka tuottaa, vaikka ne on melko, ei nyt täysin hakattu, mutta ne tuottaa kuitenkin sillä tavalla, että sieltä melkein se keskimääräisen kasvun verran voi saada tuloja. Puhutaan 30 000 euroa voi olla se nettona, mitä niistä vuositasolla tästä maailman tappia voisi saada. Sitä ei ole näissä talousarvion laskelmissa otettu huomioon. Ei ole otettu huomioon näissä meidän synkissä laskelmissa sitäkään, että mehän voidaan jonkun verran täällä toimintaa tehostaa omin toimenpiteikin, eikä anneta sitä vain jyväskyläläisten murheeksi. Että kyllä me osataan se varmaan itsekin tehdä. Ja joka tapauksessa se toiminnan volyymi, jos halutaan säilyttää täällä sellaisena kuin se on ollut, tämähän on mun käsittääkseni yksi niitä aktiivisimpia seurakuntia monella tavalla, niin henkilöstö- ja luottamushenkilöiden ja seurakuntalaisten tasolta, että täällä on aktiivista toimintaa, mutta sen ylläpitäminen kyllä jatkossa oltiin itsenäisiä tai ei, niin vaatii sitä, että talkoilla näitä hommia täytyy sitten ruveta enemmän tekemään, jolla paikataan sitä vähän väännöstarvetta, mutta oma kantani olisi se näilläkin selityksillä, että meillä olisi mahdollisuus pitää sen 4-5 vuoden aika lisä tässä. Ja kun puhuit noista syntyvyydestä, niin pääosa Toivakan lapsista, joita tässä sinäkin aikana on syntynyt, mitä mä oon täällä asunut, niin me on saatu kuulkaas muuttovoittona. Ja mistähän niitä mahtaa muuttaa niitä lapsiperheitä Toivakkaan? On muuttanut ja tulee jatkossakin muuttamaan, niin tästä pohjoisesta naapurista, johon me ollaan kyllä liittymässä, että meillä on sillä tavalla aika hyvät suhteet. Ja jos siellä on hyvin saatu lapsiperheet kiintymään seurakuntaa, kun ne muuttaa tänne Toivakkaan, niin ne on varmaan vielä kiintyneempiä kuin täällä. Se on paljon läheisempää ja semmoista henkilökohtaisempaa ja sillä tavalla läheisempää. Sitten sano, että muuttovoittoa, kun Toivakan kuntaa ei olisi enää, jos me olisi pelkästään syntyvyysennusteiden mukaan laskettu, niin meitä olisi tällä hetkellä, sinä aikana kun mä oon täällä asun, niin meitä olisi tällä hetkellä suuruusluokkaa 1500, meitä melkein 1000 enemmän tällä hetkellä. Kas kummaa. Minkäköhän takia? Muuttovoiton takia, eikä vaan sen pelkästään, kuinka paljon täällä synnytään. Ja viime vuosi sattui varmaan olemaan hirveän huono vuosi sen suhteen, että tämä luonnollinen väestökehitys ikävä kyllä tuolla toisessa päässä niin vei aika paljon seurakuntalaisiakin, että ikävä kyllä poikkeuksellisen paljon. Eli tämmöiset satunnaiset jutut eivät pitäisi katsoa, ja meillä kuitenkin kuntanakin on semmoinen hyvin positiivinen vire tällä hetkellä olemassa, että uskoisin, että meillä olisi tässä onnistumisen mahdollisuuksia, että jos halutaan, jos seurakunta ja seurakuntalaiset haluaa, meillä olisi mahdollisuus ottaa se 4-5 vuoden aika lisää, että tavallaan tämä homma, mitä on nyt tehty, ei menisi hukkaan. Että se on siellä, niin kuin tässä alustuksessakin kerroitte, että me on yhdennetty, meillä on prosessi, mitä voidaan hyödyntää, mutta meillä ei ole välttämättä nyt se hetki mun mielestä. Mä kattaisin se, että mitä me ollaan 4-5 vuoden päästä. Ja jos tämä paikkakunta lähtee vahvaan kasvuun taas, niin kuin sitä yritetään kunnankin puolelta tehdä, niin ja siinä näyttäisi olevan mahdollisuuksiakin, että auttaako se ja saadaanko me sen myös näitä talkoilla tehtyä niitä hommia, mitä voidaan tehdä enemmän täällä talkoilla. Mutta tämä on mun pointtini asiasta, että miltä tämä asiantuntijasilmissä tämmöisen tavallisen maallikkojäsenen näkö, kun vaan reilu 20 vuotta katsonut tätä hommaa, niin miltä tämä kuulosti, että oliko nämä ihan perusteettomia väitteitä, mitä mä tässä esitin? Ei ole perusteettomia väitteitä, mutta miksi sitten
tavallaan käydä sitä viivytystaistelua se 4-5 vuotta, mitä ajatellaan, että sillä se voitetaan, jos se edellyttää kumminkin sitä, että siinä aikanakin joudutaan tekemään sitä tehostamista, toiminnan niin kuin leikkaamista, niin mä oon sanonut aika paljonkin, kun olen puhunut näistä seurakuntaliitoksista ja rakenneasioista, että olisi hyvä, että ne tehdään ajoissa. Ja sitten kun multa on kysytty, että mitä tarkoittaa ajoissa, niin mun mielestä pitää miettiä sinne pitkälle tulevaisuuteen. 5 vuottakin on lyhyt aika. 10, 15, 20 vuotta rupeaa olemaan niin sellainen minimiperspektiivi, mitä pitäisi katsoa. Ja jos nyt seurakunta on tilanteessa, missä se jäsenmäärä on selkeästi laskeva, teillä ei ole huonoin tilanne näistä liitoksen kohteena olevista seurakunnista, mutta teilläkin on ollut se 10 vuoden aikajanalla 15%, eli noin 1,5% se niin kuin vähenemä tasaisesti. Ja se tarkoittaa sitä, että sitä rahaa ja resursseja on vähemmän käytettävissä, jolloin joudutaan siihen, että leikataan niitä henkilöstöresursseja, leikataan toiminnan määrärahoja. Se, missä te olette tehneet täällä todella mun mielestä merkittävän hyvää työtä, on se, että teidän kiinteistökanta on kunnossa ja se on toiminnan kannalta järkevän kokoinen. Teillä ei ole tällä hetkellä sellaista turhaa kiinteistömassaa, mikä on monella muulla rasitteena. Mutta sitten te ette voi niistä oikeastaan enää säästää. Te joudutte säästämään henkilöstöstä ja toiminnasta. Ja jos niitä toimintoja ajetaan alas nyt, niin siinä vaiheessa kun se liitos tulee, niin eihän niitä pystytä ylös ajamaan takaisin. Koska ihmiset eivät enää tiedä, että mitä se seurakunnan toiminta on, ne ei ole oppinut siihen. Ne ei ole tavallaan sitoutunut ja kasvanut siihen toimintaan. Sen takia mä ajattelen, että tällaisissa rakenneuudistuksissa mun mielestä se tavoite on nimenomaan se, että pyritään turvaamaan se seurakunnan ja seurakuntalaisille tärkeä toiminta tällä alueella. Vaikkakin se tarkoittaa sitä, että se hallinto lähtee kauemmas. Mutta kun meillä on nyt näitä seurakuntaliitoksia tässä viime vuosina ollut meidänkin hiippakunnassa, niin ne esimerkit on ollut sellaisia, että liitosseurakunta, se pieni, niin sillä on todella hyvin ne toiminnalliset resurssit turvattu. Ja niin kuin sanoin, teillä ei ole kiinteistöjen kannalta ongelmaa, mutta että myös ne toimitilat ja toiminnan puitteet on aika hyvin turvattu. Mä ymmärrän sun argumentit siitä, että kun katsotaan kassaa, niin vielä olisi mahdollisuus pärjätä. Ja että puuta voidaan myydä jonkin verran. Mutta että mä en näe sitä mielekkäänä, että sillä korkealla veroprosentilla, mikä teillä tällä hetkellä on, te ette pysty kuitenkaan niin kuin laajentamaan sitä toimintaa ja te joudutte pikkuhiljaa sitä niin kuin ajamaan alas. Niin mä en pidä sitä mielekkäänä toimintamallia. Muuta hiljaa, niin ole hyvä. No kiitos. Tämä menee vuoropuheluksi, mutta nostakaa muutkin kädet ylös ja käyttäkää kommentteja, mutta mä nyt tyhjennän näitä faktoja täältä hihasta niin kauan kuin niitä löytyy ainakin. Niitä löytyy kyllä aika paljon, mutta sanoitte, että toiminta hiipuu, jos me jatketaan itsenäisenä, mutta kaiken järjen mukaan ja niiden tietojen mukaan, mitä minä tiedän ja olen mediasta lukenut, niin se tulee tapahtumaan joka paikalla muuallakin, että myös Jyväskylän seurakunnassa, että toimintaa täytyy vähentää, koska pitää elää niiden tulojen mukaan. Eli se, ja nyt kun ihan tarkkaa laskelmaa en tehnyt, mutta siis karkea arvioin tein, että mun käsityksen mukaan Toivokassa, jos otetaan pois nämä yhteinen taloustoimisto, jos ei sitä lasketa meidän henkilöstömäärää mukaan, niin mikä on tässä 3 seurakunnan yhteinen, niin jos jaetaan sitten niitä työntekijöiden määrä, työpanos suhteessa seurakuntalaisten määrään, niin meillä on huomattavasti enemmän henkilötyöpanosta, siis henkilötyötunteja käytössä per seurakuntalainen kuin Jyväskylässä. Voidaanko me luottavasti odottaa niin, että seurakunta, jossa me saadaan hyvää tuurilla 1 tai 2 henkilöä kirkkovaltuustoon Jyväskylään, niin ne haluaa satsata tänne jatkossakin ylimäärin henkilötyöpanosta suhteessa seurakuntalaisten määrään? Voin olla väärässä.
että voi olla, että näin tapahtuu, mutta epäilen. Ja sen takia minä aina katsoisin ensin kortit, että selvitäänkö me itse, koska silloin jos me otetaan itse täällä vastuu ja on oma päätösvalta täällä tästä niin sanotusti tästä seurakuntalaisina toiminnan pyörittämistä siltä osin, kun se on mahdollista, niin me ollaan sitten valmiimpia, jos me ei onnistutakaan, että saattaa talouspuolta sitten 5 vuoden päästä saamaan kuntoon, niin sitten me ollaan valmiimpia liittymään Jyväskylään ilman, että tulee se romahdus siihen, mutta tässä on tämmöisiä näkökantoja. Kiitoksia. Liisa nosti käden ylös, mä annan Liisalle puheenvuoron, mutta ensinnäkin mikä on se mitoitus Jyväskylässä ja mikä on mitoitus niin kuin täällä tällä hetkellä. Varmasti siinä tulee jonkinlaista tasaantumista, mutta toisaalta mä myös niin kuin ajattelen sillä lailla, että jos täällä on aktiiviset seurakuntalaiset, jotka osallistuu aktiivisesti toimintaan, jotka pyytää sitä, on valmiina olen mukana kehittämässä sitä toimintaa, niin ei Jyväskylän seurakunnalla ole mitään motiivia lähteä sitä myöskään lakkauttamaan, koska kyllähän niin kun jos on aktiivisia toimijoita seurakunnassa, niin kyllä yleensä se resurssi siihen löytyy. Mutta ole hyvä, Liisa. Pystyt sä tulemaan tuohon? Joo, totta kai. Joo, hirveän tärkeää kuulla tätä keskustelua. Mä näen, että se on se tärkein motiivi sille, että minä eri kuullaan täällä. Kuullaan teidän huolia ja toiveita ja kysymyksiä ja näkemyksiä. Jyväskylän kirkkovaltuuston puheenjohtajana mä en nyt lupaa mitään, mutta mä kerron luottamushenkilöiden kanssa käydystä keskustelusta ja mä kerron seurakuntalaisten kuulemisessa minun kuulemista asioista. Luottamushenkilöiden tahtotila on koko ajan kun olevan se, että pidetään niiden pienten puolia. Ei ole sellaista ajatusta, että Jyväskylä edellä, vaan nimenomaan, että halutaan säilyttää sitä paikallista tärkeää toimintaa, paikallista tärkeää kulttuuria ja ottaa mahdollisesti liittyjät tervetulotoituksiin mukaan arvostaen ja luonnolle. Ja viime sunnuntaina olin yhdellä meidän kirkolla seurakuntalaisten kuulemisessa ja sanoisin, että sielläkin päällimmäinen viesti seurakuntalaisilta oli se, että heille on tärkeää, että jatkossa kaikkia alueita, kaikkia koko Jyväskylän mahdollista uutta suurempaa seurakuntaa, sen kaikkia alueita kohdellaan tasavertaisesti. Ja että esimerkiksi messut, jos ovat tiettyä aikaa olleet ja se tietty aika on tärkeää, niin säilytetään ne niinä kellon aikoina ja pidetään tätä paikallista toiminnasta huolta. Tämä ehkä vähän huojentavana, että tosiaan luottamushenkilöiden ja seurakuntalaisten kuulemisissa on nimenomaan kyllä ollut myös toivottavaisten puolta pitävä ääni kuultavissa. Kiitos, Liisa. Sitten vielä tuohon, kun nostit sen, että saako 2 toivokkalaista valtuutettua mitään aikaiseksi, niin sehän on hyvä muistaa, että eihän Jyväskyläkään ole vain yksi. Siis siellähän on eri alueita. Ja nyt mikäli tämä liitos menee läpi, niin siellähän on myös eri kuntien edustajia. Eli ei voida myöskään ajatella, että Jyväskylän valtuusto on yksi monoliitti, johon te saatte vain 2 paikkaa ja kaikki muu on niin kuin Jyväskylää, vaan sehän on aika niin kuin monimuotoinen se valtuusto tosiasiallisesti. Ole hyvä. Olen seurannut tätä sattuneesta syystä tätä seurakuntaliitosasiaa 25 vuotta. Takat oikeastaan vuodesta 1995 lähtien kohta 30 vuotta ja työni puolesta parikymmentä vuotta. Ja noin sitten on puhuttu aina, että toivakka ei pärjää. Ja muistan, se oli 02 vuoden piispan tarkastuksen yhteydessä sanottiin, että meidän on pakko liittyä, että me ei pärjätä. Siitä on 22 vuotta. Ja noin
sen jälkeen, nyt en vuotta muista, enkä muista, että oliko laulaja vai Peura piispa, kun sanoi minulle, että Jyväskylä ei voi kasvaa enää. Se on niin suuri yksikkö, että se ei voi kasvaa. Se organisointi ja kaikki tämä, se paisuu niin isoksi. Ja tässä on se yksi huoleni, että nyt jos tulee kaikki nämä ympäristökunnat ja seurakunnat liitetään Jyväskylään, niin Jyväskylä se laajenee aika paljon ja miten se sitten käytännössä pystyy toimimaan. Tätä vaan ajattelen tätä yhden piispan kommenttia minulle. Se oli varmaan laulaja. Mulla on semmoinen mielikuva. Joo, varmaan laulaja oli, joka tästä puhui. Silloin me katsoimme Jyväskylään päin ja katsoimme Laukaaseen ja Muurameen. Muuramesta saatiin silloinkin talousapua, mutta kiinnostusta seurakuntaliitoksiin ei naapuriseurakunnissa ollut silloin, kun me sitä etsimme. Ja sitten me pärjättiin tähän asti näin. Ja sitten se että mikä takaa sitten sen toiminnan säilymisen. Sehän on aina sitten, tilanteet muuttuvat ja tapahtuu monenlaisia murroksia tässä meidän maassamme ja yhteisöissämme ja toivottavasti toiminta jatkuu. Se yksi iso ongelma, mikä on ollut minun ymmärtääkseni Toivakalla, on talouden lisäksi ollut se, että henkilöstö on hyvin haavoittuvainen syystä, että on yksi työntekijä aina kutakin tehtävää varten ja se on ollut erittäin raskas vuosikymmenien aikana ja jotain ratkaisuja varmasti tarvitaan ja sehän on meillä maassamme menossa kaikissa organisaatioissa kulku siihen, että isompiin yksiköihin mennään. Näin olemme nähneet ja toivottavasti silloin kun isompiin yksiköihin mennään, niin vaikutusarvioinnit on tehty huolella, että mitä se oikeasti sitten vaikuttaa. Kristallipalloahan kenelläkään ei ole, mutta niiden pelimerkkien mukaan, mitä on käytössä, niin mahdollisimman hyvin tehtäisiin se vaikutusarvioinnit ja rehellisesti. Kyllä. Kiitos. Tuossa oli hyviä kysymyksiä, huolenaiheita. Jos otetaan, niin kun puhutaan ensin tuosta Toivokan seurakunnan henkilöstöstä. Teillä on ollut tosi sitoutunutta henkilöstöä täällä ja siis tiedän, että he ei oikeasti ole tunteja laskenut, kun he on töitä tämän seurakunnan eteen tehnyt. Mutta se myös tarkoittaa sitä, että kyllähän se kuormitus on myös aika kova sille henkilöstölle. Ja on hienoa, että he on ollut niin sitoutuneita ja omistautuneita, että he on niin halunnut sen panoksensa siinä mittakaavassa antaa tälle seurakunnalle. Ja siitä mun mielestä voi niin seurakunnan luottamushenkilöt ja myös seurakuntalaiset taputtaa itseään selkään, koska kyllähän he tekee työtä, koska he kokee sen mielekkääksi ja te olette se peili, joka sen kertoo. Sitten mitä tulee tuohon niin hallinnon kasvamiseen ja kuinka Jyväskylä paisuu, niin Jyväskylän seurakunnassa järjestettiin piispantarkastus elokuussa 20 vai syyskuussa 20. Ja yhtenä huomiona siinä silloin otettiin, että se Jyväskylän seurakunnan hallinto oli aika tukkeutunut. Se oli periaatteessa hallintomalli oli vähän niin pienen maalaisseurakunnan hallintomalli, mutta mittakaava oli liian iso sille. Ja silloin Jyväskylän seurakunnalle annettiin kehote tehostaa hallintoa ja muuttaa omaa rakennettaan sellaiseksi,
että on parempi valmius ottaa liittyviä pieniä seurakuntia mukaan siihen. Ja kun puhuin silloin siitä hallinnon tehostamisesta, niin sanoin suoraan, että hallintoa pitää tehostaa niin, että teille otetaan enemmän johtajia ja esittelijöitä. Koska siellä asiat oli vaan kasvanut liian suuriksi oikeasti jo niin kuin johtotasollekin hoitaa. No nyt siellä on parempi johtajarakenne ja sen jälkeen on nämä alueellinen malli nyt tullut viime vuoden alusta voimaan Jyväskylän seurakunnassa, mitä varmasti vielä harjoitellaan, että sen niin kuin toimintaa ja pyörittämistä. Mutta että se on paremmin valmis ottamaan nämä pienet seurakunnat mukaan ja se mahdollistaa sen, että asioihin voidaan vaikuttaa lähempänä sitä niin kuin omaa kirkkoa, että kaikki ei mene sinne Jyväskylän kirkkoneuvostoon. Mutta oliko Rikulla käsi pystyssä tähän liittyen? Ole hyvä. Niin, tervehdys, eli Riku Kuntoon ja olen tuolla itäisellä alueella johtavana pappina, eli Kuokkala-Vaajakoski alueella. Ja jos sitten kapituli ja kirkkohallitus päätyisi siihen, että seurakuntaliitoksia tulee, niin sitten varmasti juuri olisin siinä ihmisenä, joka miettii tällaista toiminnallista puolta täällä työskentelevien ja ihmisten kanssa ja luottamushenkilöiden ja seurakuntalaisten kanssa. Ja meillähän tällä hetkellä tosiaan ollaan Kuokkala-Vaajakoski-alue on itäinen alue. Me saadaan toimia ikään kuin seurakuntana, paitsi että kiinteistöasiat, hallintoasiat, niissä Jyväskylässä on tavallaan omat ihmiset. Eli se missä täällä helpottuushommat, niin Panuhan hoitaa täällä paljon hallintoa ja kaikki työntekijät, mistä minusta taas on vaikkapa Jyväskylässä oppimista, niin toimii joustavasti tarpeiden mukaan sitten alueen parhaaksi. Jos tapahtuu tämä liittyminen Jyväskylän seurakuntaan, niin itse pidän sitä ihan mahdollisena, ettei se niin kuin ole liian suuri yksikkö, vaikkakin se meitä hirvittää Kuokkala-Vaajakoskella. Mielellään pysyttäisiin suppea alueen joukkona. Meillä on autottomia ihmisiä, jotka pelkää, työntekijöitä, jotka pelkää, että mitäs jos sairastuu täällä joku, miten me päästään. Katsottiin bussiaikatauluja, että välillä on aika hankala päästä. Eli tavallaan jännitys, että miten me pärjätään on, mutta samalla, että niin, kyllä siinä mahdollisuudet on, just koska niin, tavallaan me saan keskittyä sitten siihen seurakuntatoimintaan. Ja itse on ollut muun muassa Botswanassa 2017 kuukauden työskentelemässä nähnyt, että maailman kirkoista suuri osa toimii paljon pienemmillä puitteilla ja resursseilla kuin Suomen seurakunnat. Että tavallaan jos meillä on hyvää tahtoa, niin monenlaisissa rakenteissa me pystytään olemaan merkityksellinen kirkko. Täällä on hyvä se, että on nämä rakennukset kunnossa, koska just pienelle seurakunnallehan tällä hetkellä olisi katastrofi, jos tulisi joku vesivauvio ja miljoonan menot, niin sitten tavallaan ne säästöt ei riittäisi. Tai jos kanttori, lähetyssihteeri, toimistosihteeri päättäisi, että nyt minä lähdenkin toiseen päin Suomeen, niin sitten ei löydettäisi toista, koska me Jyväskylässäkin aletaan olla vaikeuksissa siinä, että kun meillä on avoin virka, niin 5 vuotta sitten oli 60 hakijaa, nyt on 10 hakijaa, joista ei välttämättä ole kaikki päteviä. Eli seurakunnan tehtäviin on vähemmän hakijoita. Se, että itse on pieneltä paikkakunnalta lähtöisin Juankoskelta, joka on seurakuntaliitoksissa ollut, ja tiedän, että sieltä olisi tärkeää, että olisi niitä ihmisiä, jotka on tuttuja, että kun tulee kirkolle, niin joku tuntee minut ja ymmärtää asiat ja perusjutut säilyisi. Sitä ennen, niin kuin Liisa sanoi, että meidän Kuokkalan ihmiset toivoo, että kaikissa olisi vaikkapa kello 10 tai 11 niin kuin Kuokkalassa Jumalan palvelus, niin varmasti on kesäaikoja, jolloin se on tosi hankalaa. Jos kaikki liitokset tapahtuu, niin on 7 Jumalan palveluspaikkaa aina kuuessa joka sunnuntai. Ja
kanttoreita vaikkapa sen verran, että ei sit niin kuin ihan mutkata ole, että niin kuin semmoisia joutuu tosiasiassa miettimään, taikka että voiko olla Toivakan kirkossa joka vuosi konfirmaatio, kun siinäkin ollaan tukalassa tilanteessa, että miten me saadaan kaikki rippikoulut pidettyä, ja koska ne on tärkeitä juttuja ihmisille, alueen ihmisille, koska ne tapahtuu vain kerran elämässä. Mutta niitä sitten yhdessä pitää miettiä, että miten paras mahdollinen ratkaisu löytyy asioihin. No tämä nyt tällä erää, mutta jos niitä tulee tuohon toiminnallisiin, niin ensinnäkin me ei ole haluttu niitä miettiä vielä ennen kuin tiedetään tarkkaan, ennen kuin tiedetään, että mitkä alueet on liittymässä. Että me ei haluta ketään mielestä, vaan sitten kuulla, että mitä kapituli seurakunnat itse ja kirkkohallitus näkee, ja mikä sitten on se organisaatio, niin sitten yritetään siinä toimia ja kuunnellen myös muita kuin meitä itseään Jyväskylässä. Tällä viisiin. Kiitoksia, Riku. Siinä ole hyvä. Minulla on tämmöinen, että milloin tämä liittyminen tapahtuu? Mikäli kirkkohallitus siitä päättää, niin se on 1.1.25, eli ensi vuoden alusta. Herra oli ensin, sitten rouva pöydän päässä ja sitten rouva siellä. Joo, Matti Ervon Pisto, valtuutettujen neuvoston jäsen. Olen ollut todella monessa organisaatiomuutoksessa ja liitoksessa mukana ja tekemässäkin niitä valtionhallinnon puolella. Ja olen ollut epäonnistuneissa liitoksissa mukana ja onnistuneissa liitoksissa mukana. Epäonnistumiset on nähty jokaisessa niissä organisaatioissa, se on ollut jo ennalta, että tämä menee pieleen. Ja myös onnistuneet liitokset on nähty ennalta, että vastaanotto on ollut lämpöistä, yhteistyö on pelannut ja riskit on analysoitu ja ne on nostettu pöydälle ja katsottu, mitä se merkitsee. Ja sillä tavalla menty turvallisesti eteenpäin. Mä näen kyllä tässä hyvin paljon sitä turvallista polkua, mitä olen tässä ollut mukana ja seurannut tätä, että mahdollisuudet onnistua on todella suuret. Kuuntelisin herkällä korvalla meidän seurakunnan henkilöstöä eli työntekijöitä, mitä mieltä he ovat siitä, koska vaikka väitän, että en ole ihan laiskin seurakuntalainen, niin silti työpanokseni nyt ja tulevaisuudessa on kuitenkin hyvin pieni pitämään yllä tätä seurakuntaa. Eli siihen talkootyön määrään niin en niin paljon usko, enkä meidän seurakuntalaisten aktivoitumiseen tulevaisuudessa, ettäkö ohittaisin meidän tärkeimmän voimavaran, eli teidän työntekijöiden ajatukset, mielipiteet, mitä te todella tunnette sydämessänne ja kokemuksessanne tästä tulevaisuudesta. Ja perustaisin myös oman ajatukseni sekä valtuustossa että neuvostossani teidän ajatuksiinne. Kiitoksia. Ja sitten... No niin, hei, eli on Jäntin Senikka ja kuulun tähän kalustoon tässä talossa. Ja äsken oli puhetta siitä, että meillä säilyisi pappia, diakonia ja nuorisotyö ja lapsityö, mutta kiinteistö jäi pois kokonaan. Eli mehän luetaan myös kiinteistöön ja sitten seurakuntamestari Kiinteistöt on kunnossa. Paitsi ne ikkunat. Niin mitä tehdään niin kuin kiinteistölle? Et meneekö kiinteistö? Äsken oli vain puhetta, että se olisi niin kuin tuolla jossain. Niin se olisi minusta äärettömän iso miinus meidän talossa, jos meiltä häviää kiinteistöpuoli täältä. Koska koskaan en usko, että tullaan tänne tekemään hommia siihen motivaatioon, mitä täällä tehdään, niin kyllä kalliiksi tulee, jos tuotte sieltä joka kohtaan meille
leikkaan nurmikoita, kaivaan haudan, hoitaan kirkon, korjaa vessanpöntöt, vaihtaa lamput, jonka tekee yksi ihminen, niin että tavallaan tämä on musta se, että se jäi niinku pois ja se on minun mielestä äärettömän tärkeä. Me ollaan henkilöitä, jotka ollaan vähän takana aina. Mä oon ainakin vähän iso ääninen kyllä, mutta kuitenkin valmista tehdään aina täällä, että homma toimii ja katsotaan, että niin kuin kiinteistöt on kunnossa ja muuta, niin se musta oli aika niin kuin huolestuttava juttu, jos näin on. Että ainakin jos ajatellaan, että joku siirtymä pitäisi olla, itsestä voin sanoa, että Keva on hyvin lähellä, että se ei sinällänsä nyt ehkä vaikuta, mutta kyllä toivakkaa, siis tätä seurakuntaa ajatellen, niin on iso muutos, jos meidän kiinteistö viedään muualle. Kiitos. Hyvä pointti. Se, kun alussa puhuin tästä niin kuin papista, diakonista, kasvatuksen työntekijöistä, se ei ole nyt niin kuin spesifiä tähän seurakuntaan. Se oli se, mitä mä sanoin, että mihin me pyritään näillä liitoshankkeilla, on se, että me turvataan, että täällä on näitä eri työntekijöitä. En usko, että Jyväskylän seurakunnan niin kuin päätös olisi se, että kiinteistöjen ylläpito ja huolehtiminen laiminlyödään liitoksen jälkeen. En todellakaan usko siihen. En ole myöskään sellainen henkilö, joka siitä päättää, mutta niin kuin mä sanoin, että en mitenkään näe sitä mahdollisena, että Jyväskylä laiminlöisi sen. Sitten taas mitä tulee, vaikka nyt sanoitkin, että Keva on jo kolkuttelemassa, niin nyt kun meillä on ollut näitä seurakuntaliitoksia, niin yksikään liitos ei ole aiheuttanut irtisanomisia. Eli seurakuntien henkilöstö on ikärakenne samanlainen tai samantyyppinen kuin se on osittain jäsenissäkin, eli luontaista poistumaa eläköitymisen kautta ja sitten normaalia työkiertoa on. Eli vaikka niin kuin liitokset tapahtuisi, niin irtisanomisten tielle ei ole seurakunnissa tässäkään kokonaisuudessa tarve lähteä. Päinvastoin niin kuin rekrytointitarvetta jatkossakin on. Eli siinä mielessä nyt rauhoittelisin, että se mun puheenvuoro ei ollut tarkoitettu millään lailla vihjailemaan siihen, että kiinteistöjen laiminlyönti tapahtuisi täällä. Se ei ollut mun tarkoitus. Että lähinnä niin kuin muotoilin sitä vaan, että tavoite on niin kuin turvata se toiminta täällä seurakunnissa. Ja jossain vaiheessa tuossa alussa sanoin, että kumminkin niin kuin näissä liitosseurakunnissa niin ne toimitilat on kuitenkin pidetty kunnossa. Eli se, että jos seurakunnalla on ollut tarvetta joko niin kuin korjata ja saneerata, tai sitten on ollut tilanteita, että toimitilat on niin, että ne on korjauskelvottomia, niin sitten on hankittu korvaavia tiloja. Että myöskään yksikään liitosseurakunta ei ole ilman toimintatiloja jäänyt. Huojentaako tämä nyt vähän? En osaa sanoa. En osaa sanoa, kun kuitenkin kuuluu, että kaupungissa näissä niin ulkoistettu esimerkiksi haudanhoito ja näin, ja se on aika tyylistä touhua, niin ihan vähän niin kuin sitä, että jos se pilkotaan, niin siitä ei ainakaan halvempaa saada siihen nähden, että me liityttäisiin sen takia, että me ei elettäisi tällä rahalla. Niin siinä mielessä, että jos siitä tuleekin niin kuin kalliimpi yksikkö, niin sekin tuntuu vähän hassulta. Mutta nämähän on sellaisia asioita, että mikäli tästä liitoksesta tehdään päätös, niin ne pitää tuoda sen järjestelytoimikunnan tietoisuuteen. Ja sitten toisaalta ei myöskään, että jos täällä on nyt valmiit haudankaivuuprosessit ja kiinteistöhuoltoprosessit, niin en usko, että radikaaleja muutoksia 1.1.25 tulee, vaan nimenomaan sitten katsotaan, että onko kehittämistarvetta, onko muutostarpeita, ja sitten varmaan niitä muutoksia se seurakunta tekee tarvittaessa. Mutta Rikulla oli puheenvuoro tähän vastauksena ja sitten sinne ja sitten toinen puheenvuoro. Niin sen minusta tuohon vaan voi sanoa, että me itse tiedetään, että tuo on niin kuin Jyväskylän seurakunnan mallit on kankeita ajatellen niin kuin siten, miten täällä on joustavasti toimittu. Että meillä tosiaan on erikseen kiinteistötoimi, hautatoimi, sitten emäntäpalvelut ja muut. Ja ne on omia hallinnollisia yksiköitä. Suntiot on meillä alueiden toiminnallisissa yksiköissä. Eli lähtökohta-ajatuksenahan on ollut, että jos tämä tapahtuu, että
niin kuin seurakuntatyötä tekevät suunnitelijat mukaan lukien tulisi itäisen alueen yksikköön. Mutta sitten jos on että joitakin varmaan olisi sitten hautatoimen alla ja joitakin kiinteistötoimen, joitakin hallinnon alla, niin kuin no täällä ei ole talouspäällikköyttä, joissain on. Ja se on varmasti hankalaa, koska sitten jos siirtyy eri yksiköihin, uudet esihenkilöt ei tiedä, mitä on tehty. Ne saattaa hölmöyksissään tehdä pieniä muutoksia, joita pitää pienenä, ja sitten se vaikuttaakin täällä paljon ja yksi pala lähtee ja sitten, että miten se täytetään. Että ei varmasti tuo olemaan pelkästään helppoa, jos se liitokset tapahtuu, ja joidenkin yksittäisten henkilöiden kannalta, jos se hallinnollinen yksikkö siirtyy muualle, se voi merkitä niin kuin tehtävän kuvan muutoksia, mutta hölmöähän se olisi heti muuttaa, jos täällä on ollut toimivat systeemit. Meillä on ulkoistettuja siivoukset ja tämmöiset, ja niin voi olla, että jollain aikavälillä semmoisia sitten ehdoteltaisiin täälläkin, ja ne todennäköisesti on kalliimpia ja näin, että en voi luvata, etteikö tekisi hölmöjä päätöksiä, kun on monta esihenkilöä, mutta tuo on se päälinja siinä, että meillä on eritelty nämä ja pienissä ei ole, ja siinä pitää löytää joku ratkaisu, miten toimia, että siitä olisi mahdollisimman vähän katastrofaalisia seurauksia ihmisille ja seurakunnalle. Kyllähän se pienen seurakunnan kannalta, niin kyllähän tommoset, niin kyllähän ne aika suuria muutoksia on, että sillähän ei takaan, että kalliiksi tulee. Mä en vaan tiedä sitten, mistä se raha lasketaan seurakunnassa, jos ajatellaan, että meillä on nyt pienellä mennään, niin mistä se raha niin otetaan? Otetaanko se sitten Jyväskylästä vai keltä se napataan, koska se tulee kalliimmaksi? Niin sehän on sitten vähän, vai viedäänkö me jotain pois sitten, kun se tuleekin kalliimmaksi, kun meidän kiinteistö pannaan ulos? Mä ymmärrän ton, mitä tarkoitat, ja se niin kuin hyvin tuot esiin, että sunkin tehtävänkuva on tosi moninainen, ja suorastaan varmaan on niin, että venyt aika paljon tai joustot aika paljon, että kaikki asiat täällä toimii noin hyvin. Mutta kuten itsekin sanoit, että se Keva on siellä taustalla tai lähenee, ja se ongelma on se, että mistä me löydetään uusi sinä. No sitäkään minä en sanoisi niinkään. Mä menisin tuonne Hautuumaan puolelle. Mä menisin enemmän meidän kiinteistöpuolelle sinne. Tämä on niin tavallaan nimenomaan on se, mitä nyt osittain on sivulauseessa tässä tullut, että henkilöstön rekrytointi on tällä hetkellä tosi vaikeaa. Ei ole ihmisiä, jotka tulee töihin. Ei ole vapaana olevia ihmisiä. Saatiin se, että olisi niin ammattitaitoisia ihmisiä. On varmaan niin kuin se ihan totta, että osittain joudutaan ehkä tekemään kalliimpia ratkaisuja siinä vaiheessa, kun täälläkin niitä eläköitymisiä tulee tai ihmiset vaihtaa muihin töihin. Mutta että voi olla myös niin, että siinä isossa mittakaavassa, joka sisältää sitten koko sen Jyväskylän seurakunnan uuden kokoluokan, niin se yksikköhinta jää kumminkin pienemmäksi. Yleensä hallinnossa ja tukipalveluissa on helpompi skaalata isoksi ja saada yksikkösäästöjä. Mutta sitten taas niin toiminnan puolella niin se on haastavampaa. Mutta sitten ole hyvä. Niin se on vähän sama asia ajattelin just niin, pienessä seurakunnassa niin henkilöstö ei se ole tarkkara ja mä teen sitä tai tätä ja toinen tuon, vaan kaikki on niin porukalla tekee ja vapaaehtoisia ja tulee mukaan. Mutta en tiedä sitten, kun ollaan isossa seurakunnassa, ollaanko tulossa mukaan, häviääkö semmoinen talkoohenki. Muistan sitä aikaa, kun Jyväskylä oli kokonainen, eli iso seurakunta. Ja sitten se oli esimerkiksi työntekijäkokoukset, se oli suuri joukko, joskus 70-luvun alussa, ennen kuin jaettiin piireihin. Sen takia jaettiin piireihin, jotta olisi tullut niin kuin omat yksiköt ja semmoinen läheisyys ja lämmin tunnelma ja ihmiset olisi tuntenut toisensa. Ja se oli myös ihan hyvä aika. Sittenhän sen jälkeen tuli nämä alueseurakunnat, no niistä en tiedä tämän hetkistä. Mutta se, mitä mä jäin niin miettimään seuraavaksi tuohon, niin miltä sitten se Joutsa ja Hankasalmi tulisiko ne myös tähän Paajakosken
alueelle vai mitkäs ne liittää sitten? Eli tuleeko tästä sellainen aika mammutti? Alustavia suunnitelmia ja hahmotelmia varmasti on, mutta mä oon myös sanonut, että se on niin kuin sen järjestelytoimikunnan tehtävä sitten kaikkia näitä seurakuntia ja heidän edustajia kuullen sit lyödä se lopullinen suunnitelma lukkoon, mikä se muoto on silloin 1.1.25. Vikaan, että sekin voidaan tarvittaessa muuttaa. Mutta että toi on ihan hyvä pointti, mikä nousee monesti esiin, että kun täällä on, no ensinnäkin työntekijät joustaa moneen tehtävän kuvaan, mutta että on ollut niitä talkootyötä, mikä niin kuin on tukenut seurakunnan toimintaa. Se mitä tuossa alussa sanoin siitä niin kuin jäsenten ikärakenteesta, ja se nousi esimerkiksi Hankasalmella eilen puheissa, että ei se talkootyön määrä oikeastaan pysty enää lisääntymään, että ei ole aktiivisia talkoilijoita, niin kuin, että tulee ikä vastaan, tulee kunto vastaan, ja toisaalta nuoremmissa sukupolvissa ei ole ehkä sit sellaista sitoutuneisuutta talkootyöhön, että on epärealistista ajatella, että se talkootyön määrä ainakaan kasvaisi. Ja sitten toisaalta mä mietin, että jos tässä on vireä seurakunnan toiminta tällä alueella, te tunnette toisenne, teillä on niin kuin yhteisiä tavoitteita, halu kehittää, niin miksi te ette sen eteen tekisi edelleen töitä? Miksi se pitäisi loppua siihen, että se kirkkoneuvosto on siirtynyt sinne Jyväskylään? Et kyllähän täällä voi edelleen tehdä sitä niin kuin työtä sen oman yhteisön hyvän eteen. Sitten on siellä. Mä oon Minski, seurakunnan nuorisotyön ohjaaja. Ja kiitos Martti siitä, että sanoit, että seurakunnan työntekijöiden kommentteja. No sä sanoitkin äsken Tuomas jo tuosta talkootyöstä sen, mitä mä meinasin jo sanoa, eli en sitä rupea toistamaan. Eli ei meillä täällä ovista ja ikkunoista ole missään vaiheessa sitä väkeä ollut tulossa. Mä oon nyt 25 vuotta ollut Toivakassa, niin uskallan niin kuin jollakin tavalla tuntea niin kuin tätä kylää jo tässä ja tätä meininkiä, miten täällä on tehty. Silloin joskus, kun on puhuttu Ollin aikaa tästä yhdistymisestä, niin olin silloin itse tosi vahvasti sitä mieltä, että se on semmoinen mörkö ja peikko, että ei ikinä, että siinä vaiheessa hippulat vinkkuen mä lähden johonkin muualle, mutta nyt ehkä meillä on ylipäänsäkin työntekijäporukassa kääntynyt se ajatusmalli vähän toisenlaiseen. Ei me ajatella sitä Jyväskylää silleen, että se olisi niin kuin mörkö, vaan ehkä mielenkiinnolla, ehkä vähän jännittyneenäkin tietysti, että mitä se sitten tulee olemaan. Ja tuohon Juha, mitä sä sanoit niistä muuttajista ja muista, niin niistä muuttajista, en tiedä onko se vielä suurin osa, mutta suuri osa kuitenkin on niitä, jotka ei kuulu kirkkoon. Ne ei tule meidän kassaa täyttämään eikä meidän toimintoihin osallistumaan, eikä niistä on niin kuin sitä verokertymää maksamaan. Jos ne jossain vaiheessa liittyy, ne saattaa liittyä rippikoulun aikaa, koska niitä on silloin aina tullut. Tiedän, että koululla on nyt suurenemaan päin ET-opiskeluun osallistuvat, eli kirkkoon kuulumattomat ylipäänsä, ja en usko, että se nyt siitä yhtäkkiä kääntyy mitenkään kummallisesti toisinpäin. Ja ikäluokat muutenkin ne pienenee. Meillä on ei osaa sanoa paremmin ehkä siihen, että mitkä on niin ne ikäluokat, en ole nyt katsellut niitä, mutta ollaan niin puolessa siitä ehkä allekin jo, mitä tässä niin tällä hetkellä noi rippikouluikäluokat on meillä ollut. Eli alle 20 reippaasti tuolla syntyvien määrässä, koska on vain yksi ekaluokka ja yksi eskariryhmä ja niin poispäin. Eikä Kankaisilla ole niin valtaisaa määrää sielläkään. Ja
Niin, en myöskään usko siihen talkootyön tulevaisuuteen, koska tiedän sen, mitä se on niin kuin tuolla esimerkiksi koulupuolella, jos ollaan oppilasluokissa toimimassa siinä sen luokan parhaaksi, niin se on tosi pieni osa vanhempia siellä, jotka niin kuin haluaa toimia siihen sen luokan yhteiseen hyvään, ja koska kun se ei ole vielä pakollista, niin siihen ei niin kuin edes opita. Et tulevaisuudessa ihan sama, mikä kissanristiäisseura se tulee olemaan, niin vapaaehtoisten talkoolaisten määrä on tosi vähän. Olen nähnyt sen myös yhdistystoiminnassa, koska siinäkin täällä aika aktiivisesti toimin useammassakin järjestössä, niin ei niitä talkoolaisia löydy sielläkään. Et jos ei niitä löydy urheilukilpailujen järjestämiseen, niin ei niitä löydy moneen muuhunkaan asiaan. Et se on vaan valitettava fakta. Toivoisin, että se kääntyisi toisella tavalla, että saataisiin ihmiset niin kuin kiinnostumaan siitä, että mitä niin kuin omalla kylällä ollaan tekemässä, mutta se pieni osa, mitä sä sanoit, se 12% 20-40-vuotiaita, niin se on aika työllistetty kotona, omissa töissä, omissa harrastuksissa. Ei se jengi jaksa lähteä sitten osallistumaan muihin juttuihin, koska se on aika rankkaa. Sen tiedän myöskin, että tämän 25 vuoden aikana, kun on ollut rovastikunnallista yhteistyötä, niin Jyväskylästä on ollut hemmetin paljon pitempi matka kuin tulla Toivakkaan kuin Toivakasta Jyväskylään. Ja mä en usko, että se kilometrimäärä on niin kuin vieläkään kääntynyt toisinpäin. En usko, että sieltä niin kuin olisi, että jotenkin tässä, että kun tätä yhteistyötä tai kun aletaan niin kuin suunnittelemaan, toteuttamaan, että miten tätä tehdään, niin ehkä vähän skeptisesti mietin kuitenkin sitä. Toivoisin, että sieltä saataisiin enemmän niin kuin tänne, saataisiin lisää meille kaikenlaista muutakin toimintaa, mutta se matka on vaan pidempi tähän suuntaan kuin mitä täältä sinne päin. No omassa työssä mä oon sitä miettinyt, että koska itse teen niin kuin koko nuorisotyön sektorin täällä, tiedän sen, että se on Jyväskylässä, se on pilkottu niin kuin kaikki erikseen, että mielenkiinnolla odotan, että miten niin kuin se paletti sitten kenties tulee järjestymään, mutta uskon, että se tavalla tai toisella tulee järjestymään, koska ihmiset on niitä, jotka tässä keskustelee. Ei älylaitteet eikä tekoäly, vaan ihan oikeat elävät ihmiset, mitkä näitä asioita lyö kasaan ja yhteen. Ja mitäs vielä? No aika paljon jo eihin sanoa, unohdin varmaan jotain, mutta tämmöisiä ajatuksia nyt ainakin mulla on niin kuin tähän. En halua lähteä sitä pelkäämään, eikä varmaan muutkaan meillä. Sen tiedän, että meidän nuorten vaikuttajaryhmää huolestuttaa ehkä kaikista eniten se, että koska Jyväskylässä on puolet huonompi isospalkkio kuin mitä se meillä on, että miten sitten niin kuin sen asian suhteen, koska se on iso, ei kannata nauraa, koska se on oikeasti hemmetin iso asia nuorten elämässä, että saako ne leiristä 70 vai saako ne siitä 140. Niin se on 16-17-vuotiaalla, niin se on iso raha, koska se on se ainoa toimeentulo, mitä niin kuin kesätöissä voi olla. Että tästä siellä oli isot kommentit kyllä nuorilla. Ja ehkä johonkin muihinkin asioihin, mutta tämä oli niin kuin semmoinen pointti. Semmoinen pieni välikysymys tähän, että nyt mä oon niin kuin havainnut semmoista turhautumista henkilökunnalla. Että onko se pohjimmainen syy nyt siinä, että te henkilökunta olette niin kuormittuneita jatkamaan tämmöistä tasapaksua toimintaa? Niin, mä en voi niin henkilökunnan vastata. Joo. Kyllä. Vähimmäksi kun ajattelin, että tasapaksua, mä ajattelen, että jokainen päivä on niin erilainen. Ei tasapaksua. Tasapaksua tästä ei kyllä saa tekemälläkään. Kiitos kysymyksestä. No tässäkin on varmaan semmoinen, että ei mitään yhtä vastausta ole, että jokaisella työntekijällä on vähän oma tehtävänkuva ja kun heitä on tällä paikalla, niin voisi muutkin lyhyesti käyttää sitten. Että se varmaan riippuu vähän työstä ja siihen liittyvästä. No itse niin kyllä myönnän semmoista tiettyä turhautumista, että
tiedetään, että sellaiset seurakunnat, missä on vain se yksi pappi Olavikin tietää hyvin, niin se kuormittaa aika paljon sitä johtoa. Koska itselläkin on tässä niin kuin aika monta tulta ja rumpua lyötävänä, että pitäisi olla se seurakunnan ainoa pappi. Sitten on työntekijöiden esihenkilö ja sitten on vielä se hallinto. Et siinä on aika monta rumpua, mitä pitää lyödä. Ja nyt kun itsekin olen sitten perheellistynyt tässä viime vuosina, niin huomaan, että sitä aikaa ei joka rumpuun oikein niin kuin riitä. Ja Tuomaskin vähän viittasi siihen, että tietyt niin kuin lait, kontaktien määrät vaikka sähköpostien kautta, tietyt vaatimukset niin kuin nousee koko ajan, että kaikkiallahan se ikään kuin se byrokratia kasvaa, vaikka sitä haluttaisiin vähentää, niin on käynyt toisin. Niin tuskailen aika paljon sen kanssa, että ei jää semmoista rauhallista tilaa ideoida, kehittää toimintaa. Ei ole kollegoja, kenen kanssa voisi niinku peilata päivittäin. Et se johtaa vähän silleen, että semmoista pientä ympyrää niinku kuljetaan. Että pysytään niinku hengissä kyllä ja toiminta on niinku hyvää, mutta kyllä mä niinku itse koen, että olisi kiva saada vähän uutta haastetta ja rytmipajosta. Ja niinku liitoksessa niinku on elementtejä, jotka ainakin itselle sopisi hyvin. Et tietyt asiat. Ja sitten tämmöisessä pienessä yksikössä just kaikki hautausmaat ja kirkot ja tilat, niin niistähän joutuu kantaa huolta sitten johtavat viranhaltijat ja ne työntekijät, jotka tekee sitä työtä. Niin en pistäisi pahakseen, että ne ottaisi jotkut ammattilaiset ja hoitaisi niitä paremmin ja tietäisi enemmän kuin me. Että en opiskellut teologiaa tietääkseni, että miten kirkko korjataan. Se on niin tässä ongelma. Vähän sama, mistä on puhuttu lääkäreiden. Eilenkin oli uutisissa, että 700 reseptiä pitää uusia tietyssä jaksossa. Ja ennen pystyi ottaa 12 asiakasta, niin nyt ottaa 6. Et kyllä se kirkkoherrankin työ aika paljon valuu semmoiseen, mistä ei ole mitään hyötyä, niin kuin suoraa hyötyä seurakuntalaisille. Että olisi kiva olla sille enemmän seurakunnankin käytössä ja kehittää sitä toimintaa. Mutta oikeastaan niin mun mielestä työntekijät vois sanoa omalta osaltaan, mutta itse koen kyllä niin kuin pienen seurakunnan pappina ja johtajana niin semmoista turhautumista, että yhdyn Niinan kysymykseen. Eli esittele vaikka itse. No niin, mä oon diakoni Elina Saarlund ja olen ollut Jyväskylän seurakunnassa töissä Huhtasuolla, Vaajakoskella ja sitten on ollut Vantaalla Hakunilassa. Eli on kokemusta aika monesta muusta paikasta ja on ollut nyt 6 vuotta täällä Toivakassa. Niin en ole ainakaan turhautunut eikä ole tasapaksua mun työ täällä. Mä teen sananjumalan palveluksia eli papin tehtäviä kerran kuukaudessa. Mä siivoon jokaisen senioripäivän, jokaisen keittopäivän jälkeen lattiat, ohjaan vapaaehtoisia, yhdessä pyyhitään pöytiä. Teen yhteistyötä Marttojen kanssa, jotka tekee täällä ruokaa. Teen yhteistyötä kunnan muutamien työntekijöiden kanssa. Teen yhteistyötä hyvinvointialueen työntekijöiden kanssa, sosiaalitoimen, terveydenhuollon, täällä yksityisen palvelukodin kanssa. Teen yhteistyötä monien seurakuntien kanssa. Joutsan kanssa lähdetään retkelle keväällä. Teen yhteistyötä perhekerhon kanssa. Keittopäivässä käy 76 ihmistä. Kohtaan ihmisiä. Teen rippikoulua. Diakonian työ on sitä, että autetaan niitä heikoimmassa asemassa olevia. Autetaan vanhuksia käymään kotikäynneillä, onnittelukäynneillä.
ei ole tasapaksua, en ehdi kaikkea tekemään mitä haluaisin tehdä. Mutta se, että mulla on 100% työ täällä tällä hetkellä, niin mun vastuulle kuuluu myös jumalanpalvelukset, joita tällä hetkellä ei missään muualla diakoniatyöntekijä tee. Eli haluaisin kyllä olla sinne jumalanpalveluksessa pian tärkeänä, mutta se, että papin työ, esimiehen työ, niin se on niin täynnä sitä työtä ja Panunkin pitäisi joskus pitää niitä vapaa-viikonloppuja. Että tällä hetkellä niin se, että se hallinto vie paljon aikaa, sitten minä hallinnoin tietenkin diakoniatyöbudjettia sitä, että tänne kerätään rahaa diakoniatyölle. Toivon keräyksellä on kerätty paljon rahaa, järjestetään yhteistyökonsertteja, kerätään kollekteja. Kaikkea rahaa pitää kerätä, että me pystytään niin kuin auttamaan ja avustamaan ihmisiä tai järjestämään sitä toimintaa. Eli kaikki keittopäivät, avustukset, lahjakassit, jouluna, kaikki ne on avustusrahoilla tehty. Meillä on se oma budjetti näin pieni ja sitten avustukset on näin paljon. Eli tavallaan se hallinto, se kerääminen, poliisihallitukseen raportoiminen, ESR-hankkeeseen raportoiminen, tänne tuonne, kerätään tuolta kotimaa-avusta, jostakin sitä rahaa pitää saada. Sitä on tehty sitä työtä, mutta se vie aika paljon aikaa siltä, että voisi kohdata, käydä ihmisten luona, jutella rauhassa. Mutta se diakonian työ niin tavallaan, jos liitytään Jyväskylään, niin se ei ole pelottavaa. Mä tunnen sieltä paljon työntekijöitä ja tunnen eri alueilta. Esimerkiksi Korpilahdella on vähän samanlaista kuin täällä ja sitten taas Kuokkala on ihan erilainen paikka. Ja sitten täältä lähtee kaikki hyvinvointipalvelut, niin se, että täällä kyllä tarvitaan sitä työntekijää. Täällä tarvitaan edelleen diakonian työntekijää, lapsityö, nuorisotyö, rippikoulutyö, tarvitaan pakkoja. Ei ne mihinkään ole lähdössä, eikä me olla lähdössä täältä mihinkään. Mutta kyllä me tarvitaan sitä tukea myös isommasta paikasta. Ja sitten Muurame hoitaa talousasioita, niin sekin on aika työllistävää. Ei ne tule tänne hoitamaan niitä asioita, vaan me tehdään ne työt ja Muurame vaan sitten auttaa näissä asioissa ja tekee sen talouspuolen. Mutta kyllä me aika paljon Panu tekee niitä talousasioita ja me jokainen työntekijä. Eli siivoojasta pappiin kaikki työt, niin kyllä mä voisin diakonian työhön keskittyä, jos se olisi mahdollista. Siihen mut on koulutettu. Haluatko työ? Ei, joo. Kerro kuva on. Olet sen verran vähän aikaa. Mä oon Kinnusena ja lastenhoitajansa seurakunnassa ja ollut 17 vuotta täällä töissä. Ja jos miettii niin tämänhetkistä työtä, niin mulla on 1 päiväkerhoryhmä ja 1 perhekerhoryhmä. Mutta muutoin sitten teen yhteistyötä päiväkotien ja koulujen kanssa. Koulun puolella eskariryhmän kanssa. Et silleen kun miettii niin ennen korona-aikaa, niin oli kuitenkin enemmän päiväkerhoryhmiä, mutta sen jälkeen vähän se alamäki on sitten alkanut. Jos ajatellaan, että liittyy sitten Jyväskylään, niin ehkä siinä on just se etu, että saa työparin tai työpareja, työtiimiä, että saa sitten uusia ideoita työhön. Mutta se, että kuinka paljon se oma osuus sitten täällä on, niin se ehkä mietityttää. Mutta toivois kyllä, että täällä edelleenkin voisi olla päiväkerhoryhmä tai päiväkerhoryhmiä. Ja se hyvä yhteistyö myös päiväkotien kanssa ja koulun kanssa toimisi edelleenkin, sitä toivoisin. Siitä oli jo vähän syksyllä merkkejä viime syksynä, että voiko nyt enää eskareiden ryhmiin mennä puhumaan Jumalasta ja Jeesuksesta. Mutta onneksi se on onnistunut vielä. Ja edelleen päiväkodin puolella lämpimästi aina ottavat sinne vastaan. Että nämä toiminnot kun säilyisi, niin se olisi kyllä hyvä. Mutta toisaalta silleen mielenkiinnolla ja uteliaana sitten sitä yhteistyötä Jyväskylän kanssa toivon. Kiitos.
Haluatko sä Heikki sanoa mitä? Hallinnon. Käydään kierros läpi. Joo, tosiaan Heikki Kangas ja siitä Muuramen päästä taloustoimistosta ja hallintojohtaja titteliltä. Ja täällä näissä paikan päällä käyn kokouksissa. Muuhun ei aika riitä 3 seurakuntaa tässä sitten hallinnolla ihan kaiken kaikkiaan. Mutta että siinä mielessä tosiaan täällä paikan päällä, niin kuin tuosta puheesta on kuultu, niin työntekijät joutuu sillä tavalla täällä paikan päällä auttamaan tavallaan taloustoimistoasioissa, että mitä täällä on kuittia tai muita ja mitä täällä tapahtuu, niin siitä tarvitaan tietysti tuolla Muuramen päässä, että täällä ne työntekijät niitä sitten antaa meille ja Panu huolehtii omalta osaltaan hallinnosta täältä ja on kaikkien työntekijöiden esimies toisin kuin normaalisti talouspäällikkö olisi kiinteistöpuolen esimies ja kirkkoherra olisi vaan hengellisten puolen esimies, mutta tässä meidän systeemissä niin Joutsassa kuin täällä Toivokassa, niin kirkkoherra on kaikkien työntekijöiden esimies, koska tuo välimatka kumminkin Muurava sitten tänne hoitamaan näitä kiinteistöpuolen esimiestehtäviä on sitten silleen, tuli sitä ajoa niin paljon ja kilometrikustannuksia ja aikaa menee tuohon välikulkuun siinä mielessä. Mutta taloudesta nyt sitten mitä, niin oikeastaan täällä on jo esille tullut ne talousprinsiipit, jotka vaikuttaa tähän liitosneuvotteluun, minkä takia nämä on aloitettu. Että kun pidemmälle katsotaan tämän Toukan tilannetta, niin ei se niin ruusuilta näytä. Mitä se itsenäisyys tarkoittaa, niin kyllä se tarkoittaisi työntekijöiden vähentämistä, että siitä tavalla pystyy henkilöstökunnassa säästämään, että tulee kirkollisverotulolla vastaan ja kiinteistöt on tällä hetkellä kunnossa, mutta kyllähän ne joku paljon kuluu kumminkin, että jatkossa kumminkin jonkinlaista rahaa kumminkin näissä kiinteistöissä jatkossa tarvii, että mistä sitten otetaan. Kirkoremonttiin seurakunnan omarahoitusosuuteen käytettiin metsäsuunnitelman 10-vuotiset kaikki hakkuut yhdellä kertaa, että saatiin se kirkko kunnostettua. Että on sitten muutama vuosi joutuu tässä kasvattelemaan niitä kantoja ja harvennettuja mettiä, että taas tulisi jotain myytävää, että miten sitä voisi rahoittaa toimintaa tai tulevia remontteja. Että sen takia on talouden puolessa niin tähän tilanteeseen ollaan sitten niin mennyt. Mutta niin tuossa nyt on tullut Tuomaksen puheen vuorossa, että muutkin tekijät vaikuttaa näihin liitosasioihin, ei pelkästään se talousasia. Että täällä, mikä nyt on tässä muutaman vuodesta 18 lähtien meillä on ollut tämä Toivokka hoidossa, niin se, mitä siitä lähtien on valtuutettu on kohta kuunneltu, niin täällä aina sitä ihmettä odotetaan ja niitä testamentteja, mutta ei niitä silleen, se ei ole semmoista suunnitelmallista, vaan se on sitä semmoista odottelua, että tuleeko se nyt vaan vasta 10 vuoden päästä vai 20 vuoden päästä. Että on niitä haavekuvia, joissa on tietysti kiva olla ja elää, mutta ja samoin Toivokka nousuun, niin siitäkin on puhuttu aika pitkään, mutta milloin se sitten nousu tapahtuu, en tiedä sitä, että sitäkin täällä kovasti puhutaan ja odotetaan, että uusia mahdollisuuksia, mutta ei ole sen kummempaa. Kiitoksia henkilöstön edustajille. Sitten en muista, oliko jollain puheenvuoropyyntö ennen kuin tämä kerros lähti, niin jos on niin kättä ylös vaan. Ole hyvä. Kiitoksia. Tässä välillä tuli esille sellainen pointti, että meillä verotulot laskee. Vaikka seurakunnan väestömäärä tai jäsenmäärä on laskenut, niin meidän verotulot eivät ole käytännössä minä vuonna laskenut, vaan ne on kasvanut koko ajan. Ja syy on se tietysti, että kun sieltä vanhemmasta päästä kansaneläkkeen perusosalla olevat ihminen jää eläkkeelle ja sitten meillä eläköityy työelämässä pitkään olevia ihmisiä, joille tulee jo kohtuu eläkettäkin, niin se verotulo kertyy sitä kautta ja sitten meillä on kyllä
kohtuu hyvin koulutettua väkeä ja hyväpalkkaisissa ja säännöllisissä töissä olevia ihmisiä, työttömyysaste on alhainen ja kaikkea muuta vastaavaa, joka näkyy siinä, että näissä selvityksessä mukana olevissakin kunnissa, niin oliko meillä heti Muuramen jälkeen verotulot per jäsen niin toiseksi suurimmat. No, mutta suuremmat kuin Jyväskylässä ja kaikissa muissa. Eli meillä on nämä väestö Toivakassa on kutakuinkin Suomessa melkein niin kuin keskimääräistä. Me ollaan siellä kärkipäässä ikärakenteessa, hyvässä ikärakenteessa myös Keski-Suomessa. Tässä kuulutaan samaan kategoriaan näiden muiden Jyväskylän kehyskuntien ja Jyväskylän kanssa. Se tästä. Sitten tämä talouspuoli, niin tämä kehittyy positiivisemmin kuin me aina on odotettu. Ja jostain syystä tulee aina tilinpäätöshetkellä tulee niitä yllätyksiä, kun on vähän alakanttiin laskettu. Näin on tapahtunut 20 vuotta, mutta en tiedä sitten tapahtuuko jatkossa. Sitten oli puhetta tästä henkilöstöstä, niin meillä on upea henkilöstö täällä ja upeita seurakuntalaisia, talkoolaisia, jotka tekee paljon töitä. Ja ongelma on vaan se, että tuli seurakuntaliitos tai ei, niin molemmissa tarvitaan yhtä paljon talkootyötä tai toisessa jopa enemmänkin, koska niin kuin tuli jo tuolla, kiitos vaan siellä Jyväskylän suuntaan edustajille, mukava kun te olitte täällä paikan päällä ja kertomassa omia hyviä, mukavia näkömiä ja omia näkemyksiä, niin että ei tämä tulevaisuus sielläkään ihan kaikilta osin ole pelkkää ruusuista. Eli se, kun meillä on sitoutunutta henkilöstöä, niin se, että siellä henkilöstövajetta on muuallakin ja siellä on rekrytointivaikeuksia, niin mä veikkaan, tai mun ennusteeni on, että seurakuntaliitoksen jälkeen meidän nykyisen seurakunnan työntekijät tulevat kyllä reissaamaan aika paljon. Ja Hankasalmeen, Joutsaan, Luhankaan, Leivonmäelle, Jyväskylän suuntaan, että meidän henkilöt paikkaa muiden vajetta, kun siellä on rekrytointiongelmia ja niin poispäin. No mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Se, että se henkilötyöpanos, mikä meillä on täällä nyt käytettävissä, se vähenee rajusti. Tämä on vaan mun ennusteeni. Näin yleensä aina tapahtuu, mutta voin olla väärässä. Mutta katsotaan 5 vuoden päästä tai 10 vuoden päästä, mikä on, että tämän ennusteen takana tämän puolesta olisin lyömässä aika paljon vetoa. Sitten toinen, täällä on paljon byrokratiaa ja hallintoa. Se pitää paikkansa, mutta sanokaas missä organisaatiossa, pieni tai iso organisaatio, jossa ei ole joka tasolla hirveästi hallintoa, se vaan se status vähän muuttuu ja mitä alempana olet isossa organisaatiossa ja alhaalla, sen vähemmän pystyt vaikuttamaan siihen, mitä muut on sun puolestasi päättänyt. Ja sitä sen kapeampia ne sektorit on, joka antaa niille täällä paikalla mahdollisesti työskenteleville ihmisille täsmäohjeita. Sieltä onkin, että siellä ei olekaan 1 esimies, siellä voi olla 10 esimies, jos täällä moni toimii työntekijöitä täällä Toivakassa. Ja niin sieltä tulee vähän jokaiselta neuvoja ja niin poispäin. Nämä kerron nyt vaan tämmöisiä kylmiä faktoja, että näissä isoissa organisaatio-uutuksissa on tapahtumassa ja sen takia voisi olla paikallaan, sanon näin pehmeästi, että jos me katsottaisiin 4-5 vuotta tässä eteenpäin ja katsotaan kuinka hienosti Jyväskylä onnistuu sulauttamaan sitten Joutsan ja Hankasalmea ja mitä mahdollisesti jotain muuta tässä tällä kertaa mukaan. Ja tullaan me sitten, kun meillä on ollaan siihen tarpeessa. Ja voisi sanoa, että ne 300 000 euroa rahaa tilille, et cetera, niin mihinkähän se Jyväskylän seurakunta käyttää ne rahat sitten, koska ei niitä Toivaka-seurakuntaa ei enää ole liitoksen jälkeen, jossa ne rahat jäisi korvamerkittynä Toivakkaan, vaan ne jää tänne seurakuntaan. Ne käytetään siellä, missä tarvitaan. Korjaamaan Joutsan ja muiden kiinteistöjä ja niin poispäin. Sitten kun tulee 10, 15, 20 vuoden päästä meidän vuoro taas jotain korjataan, niin sitten korjataan yhteisillä varoilla täällä. Mutta tämä pointti on se, että tässä on paljon hyviä ja huonoja puolia, mutta tällä hetkellä, niin kuin tuli esille näissä eri puheenvuoroissa, niin mitään yksityiskohtaista suunnitelmaa, miten tämä toiminta, henkilöstöresurssi ja talous ja muut järjestetään tässä liitoksessa ei ole olemassa. Ja mitä se todella sitten tarkoittaa? Semmoista ei ole olemassa vielä. Ja tämä on vähän hassu juttu. Kirkkoneuvosto ja kirkkovaltuusto joutuu päättämään näistä asioista ennen kuin nämä on edes mietitty
loppuun asti. Ja mä koen, että me ollaan lyhyellä aikavälillä menettävässä. Pitkällä aikavälillä me ollaan varmasti voittamassa, sen takia olisi paikallaan ottaa se aikalisä. Ja sen aikalisää käytettäisiin siihen, että kun meillä päättyy se loistava talousyhteistyö Muuraman seurakunnan kanssa ikävä kyllä vuodenvaihteessa, niin olisiko se mahdollista, että semmoinen vastaava yhteistyö aloitettaisiin Jyväskylän seurakunnan kanssa, että sieltä saataisiin vastaavia apuja, mitä me saadaan nyt Muuramesta tänne meille, tietysti ostopalveluna. Ja se tavallaan mahdollistaa se, että samalla hitsaudutaan pikkuhiljaa tähän toiminnallisesti tai ainakin taloudellisesti ja hallinnollisesti tähän Jyväskylän yhteyteen, kuitenkaan ottamatta heti sitä, että menetetään itsenäinen status. Mutta tämä on vaan mun ajatuksia asiasta ja mä pahaa pelkään, että joudun pitämään ne omina, että sille ei paljon kannatusta. Mutta viime kädessä seurakuntalaista kirkkovaltuusto tästä asiasta päättää, että ollaanko me nyt hosumassa vai ei. Mutta on kyllä samaa mieltä, mitä tästä tuli kysymyksiä, että ei meidän henkilöstön elämä täällä ole helppoa. Mutta se saattaa olla hirveän palkitsevaa, koska on itse oman toimintansa herra siinä mielessä, että suunnittelee koko oman toimintasektorin aasta ööhön ja ei ole hirveitä päsmäreitä ja päälliköitä, jotka sanoo, että sun täytyy tehdä näin, niin kuin ne kaikki muutkin tehdään. Että ei puhuta sitten, että henkilöstön edustajat sanoo tässä oman kantansa, niin nyt sitten puhutaan ja tulkita sitten sen yli, että mitä he ehkä ajattelee tai ei ajattele. Niin kuin sanoin, niin jonkunnäköinen käsitys mulla on tässä yli 20 vuoden aikana tullut siitäkin, mitä meidän henkilöstö tekee ja mitä ne ajattelee ja miten ne toimii ja niin poispäin. Että voi olla yllätyksenä henkilöstöllekin, että sitten tehdään sitä kapeata sektoria ympäri tätä aluetta ja se, että työpanosta ne toivakkaan vähenee. Mutta jos me ollaan valmiita sen hyväksymään, niin sitten meidän täytyy varmaan, tai kirkkovaltuusto sen hyväksyä ja niin poispäin, niin sitten me mennään varmaan tähän. Ja se, että varoituksen sanoja, niin kuin täällä Martti Hermon Pisto tai joku muukin taisi kommentoida tässä, että olisi hyvä se etukäteen ennen kuin tehdään lopullinen päätös, niin selvittää asioita sieltä tavalla, että kaikki hyvät ja huonot puolet. Ja ollaanko me valmiita siihen, että kun odotukset tuntuu olevan kovat siihen, että henkilöstö jopa pystyisi käyttämään enemmän työpanosta täällä Toivakassa siihen omaan toimintaansa, niin mä sanoisin, että se on ikävä kyllä ehkä unen näköä, ehkä kirkkoherralle voi hiukan työtaakka keventyä, mutta keventyykö muilla ja sitten kirkkoherrankin työtaakka, niin voi olla, että kohdistuu yhä enemmän tuonne muuallekin. Mutta no niin, eiköhän tämä riitä tältä erää. Taitaa olla sanainen arkku melkein tyhjennetty. Kiitos. Eihän niitä Juha voi ennen edes päättää niitä, miten meidän työt menee ennen kuin me ollaan niin kuin tätä prosessia tässä käyty, niin ei siinä ole mitään järkeä niitä aikaisemmin alkaa niin kuin järjestelemään ja miettimään. Tässä oli puheenvuoropyyntö. Ole hyvä. Niin, mä oon Aaltola Hannu kirkkovaltuuston varapuheenjohtaja. Täällä on kuultu, että otettaisiko 4 tai 5 vuoden aikalisää, mutta se ei ole kauhean kiva juttu. Tämä aikalisää aikana jouduttaisiin 2 henkilöä mahdollisesti irtisanomaan, että talous saataisiin jollakin tavalla hoidettua, palkat maksettua työntekijöille. Täällä on 7 työntekijää tässä seurakunnassa, just äsken Panotti se vielä kysäsi, ja heistä on 4 osa-aikaista. Eli ne mahdollisuudet kuitenkin tuossa suuremmassa seurakunnassa niin tulisi olemaan ehkä mahdollista saada jopa täysiaikaisia työtehtäviä näillä, jotka tällä hetkellä on osa-aikaisia. Kyllä tässä aika paljon varmaan positiivistakin on tulevaisuudessa. Ja Heikki on meille näissä valtuustojen neuvoston kokouksissa kertonut. Ja on se vaan uskottava, että ei tämä seurakunta kovin pitkään voi pysty selviämään näistä taloushaasteista, joita meillä on edessä. Ei tämä enempää.
Kiitoksia. Oliko sitten tässä herra edessä ja sitten takana? Joo, kiitoksia. Tuossa äsken otti kirkkoherra emeritus Jouttijärvi hyvän asian esille. Eli onko jossain vastaavissa tapauksissa tehty tällaisia vaikutusarvioita, että mitä tämä tulee tekemään, vai onko se sitten vähän, niin kuin, että sitten mennään ja katsotaan mitä tulee, vai onko tehty, niin kuin Olavi sanoi? Sellaista erillistä vaikuttavuusarviointia sen lisäksi, mitä nyt oli siinä selvittäjän raportissa, niin ei ole tehty. Ja mitä nyt tässä äsken kommentoitiinkin, että tavallaan niin kun tiedostetaan se tilanne, että seurakunnan resurssit on hupenemassa. Se on ihan totta, että verotulot on periaatteessa kasvanut tasaisesti, mutta viime vuotta lukuun ottamatta, niin käytännössä ne verotulot on kasvanut kumminkin hitaammin, kun palkat on noussut ja yleinen kustannustaso, inflaatio on kasvanut. Eli me ollaan niin kuin joka tapauksessa tilanteessa, missä niin kuin seurakunnan tosiasiallinen resurssi vähenee. Se arviointia, mitä me ollaan niin kuin tehty, kun on tehty tämä toimeksianto tästä selvityksestä, ollaan tehty nyt tämä aloite, niin on todettu se, että seurakunnan toimintakyky nykyisellä trendillä niin tulee kärsiä merkittävästi. Eli henkilöstöresurssia tullaan vähentämään, jäsenmäärä vähenee merkittävästi, niin se on käyty läpi. No se mitä niin kun liitoksen jälkeen, minkälaista se toiminta on, ei sitä ole tässä vaiheessa kauheasti analysoitu. Ja niin kuin tuolla todettiinkin, niin ei ole järkevää tässä vaiheessa yrittää lyödä lukkoon sitä, miten asiat hoidetaan yhdessä isossa seurakunnassa, koska eihän me tiedetä. Jos tehdään kauhean tarkkoja yksityiskohtaisia papereita, niin siinä on usein ongelma, että sit niihin tartutaan niin lujaa kiinni, että vaikka se toimintaympäristö ja yhteiskunta ympärillä muuttuu, niin sitten ei pystytä enää muuttamaan omia suunnitelmia. Sen takia mä oon yrittänyt näissä niin kuin omissa puheenvuoroissani jo pitkän aikaa, siis usean vuoden ajan, puhua sitä, että kun näihin liitoksiin on lähdetty, niin se on ollut ilahduttavaa huomata, että näillä isommilla seurakunnilla, just niin kuin Liisa toi tietoa Jyväskylästä, niin on se halu ja solidaarisuus pitää huolta siitä, että sitä kirkon työtä tehdään jatkossa koko sen seurakunnan alueella. Myös niillä pienemmillä paikkakunnilla, joihin on pidemmät kilometrit niin kuin Jyväskylästä kuin sieltä paikkakunnalta Jyväskylään päin. Mutta se vaikuttavuusarviointi, mitä me ollaan tehty toteutuneista liitoksista, niin on se, että tosiasiallisesti niin kuin seurakuntalaiset on pääsääntöisesti tyytyväisiä. Kaikki ei ole mennyt täydellisesti. Suurimmat haasteet tulee yleensä siinä, että kun hautausmaiden hoito ja ylläpito yhtenäistetään, niin pienillä paikkakunnilla on oltu ehkä hieman joustavampia tai kiltisti sanottuna persoonallisempia niissä. Et sitten kun ne viedään siihen, mitä lainsäädäntö tällä hetkellä edellyttää, niin ne on ehkä ne, mitkä on eniten aiheuttanut kitkaa. Mutta kun on arvioitu näitä toteutuneita liitoksia, niin tällä hetkellä pääsääntöisesti seurakuntalaiset on aika tyytyväisiä. Sitten haluaako Liisa kommentoida tähän? Hyvin lyhyesti. Noin, ja sitten. Joo, kiitos. Ehkä vaikuttavuusarviointipuolelta ehkä toivokan seurakuntalaisten kannalta myönteinen asia kuitenkin sitten olisi se, että veroprosentti kyllä toivokassa laskisi. Eli Jyväskylässä nyt veroprosentti on 1,45 ja sama veroprosentti, mikä se sitten olisikaan, niin tulisi olemaan tietysti koko uuden seurakunnan alueella. Jyväskylässä liitosten myötä olisi painetta korottaa veroprosenttia, mutta eittämättä se tulisi olemaan paljon alhaisempi sitten Toivakassa koko uuden seurakunnan alueella, mitä se nyt on Toivakassa. Kiitos. Ja sehän on tosiaan niin kuin se järjestelytoimikunta, joka sitten aloittaa työskentelyn juhannuksen jälkeen, mikäli liitokseen mennään, niin se määrittää sen veroprosentin. En täällä lausunnolla sido ollenkaan Jyväskylän seurakunnan käsiä. Se katsoo ja laskee sen tarkemmin sitten.
Mutta se, mikä oli mun mielestä ilahduttavaa, oli, että Jyväskylän talousjohtajan ensimmäinen ajatus ei ollut, että veroprosenttia lähdetään nostamaan Jyväskylässäkään. Että ei ole ajatus, että lähdetään myöskään rahastamaan nyt tämän liitosten perusteella, että ihan oikeasti pyritään laskemaan, että pystytäänkö se toiminta pitämään tällä tasolla nykyisellä veroprosentilla. On hyvä muistaa, että käytännössä tästä muodostuu yli 100 000 jäsenen seurakunta, ja nämä liittyvät seurakunnat on noin 10% sen kokonaisuuden jäsenmäärästä, eli se ei ole sillä lailla ihan niin merkittävä taloudellinen tekijä siinä. Mutta ole hyvä. Joo, kiitos. Ihan sen verran vaan, että jos on tuon kiinteistön niin siis olen myöskin sen liittymisen kannalla. Se ei hänkitän tuosta, mutta lähinnä niin kuin sitä, että meillä olisi myöskin mahdollisuus neuvotella niistä asioista, miten töitä tehdään. Että ei vaan niin kuin mennä jossain kassissa mukana, että meitä ei kuunnella, mitenkä meidän homma toimii ja mikä on edullinen ratkaisu ja niin edelleen. Niin semmoista mä niin kuin lähinnä ajattelin, että muiden kaikkien työntekijöiden mielestä se on hyvä se liittyminen, enkä ole minäkään vastaan sitä muuta kuin ihan sen kannalta, ettei tehdä niitä hölmöjä juttuja. Joo, ja mä jotenkin, niin kuin sanoin, niin en usko, että radikaaleja muutoksia esimerkiksi Toivakan henkilöstön toimintamalleihin tulee 1.1.25. Että varmasti niistä keskustellaan ja neuvotellaan ja suunnitellaan, koska se on ehdottomasti aika iso haltuunotto kaikilla toimialoilla, että otetaan hautaustoimi, otetaan kiinteistöhuolto, otetaan henkilöstöhallinto. Kyllä se niin kuin vaatii töitä. Ja sen takia niin äkkinäiset muutokset ei mun mielestä ole kovin helppo toteuttaa eikä niin tarkoituksenmukaistakaan toteuttaa. Hyvä. Ole hyvä. No tässä kun on näitä kannanottoja tullut siitä, että mitä niillä seurakunnan rahoilla tehdään, mitä siellä tilillä on ja jos se aikalisää otetaan ja näin, niin. Entäs sitten, jos meidän seurakunnassa tilanne on se, että kirkkoherra uupuu paineen alla ja jää pitkälle sairaslomalle työuupumuksen takia sen aikalisän aikana, kuka tulee paikkaamaan, mitä jos kirkkoherra ottaa lopputili ja siirtää asumisensa ja työnsä jonnekin muualle seurakuntaan, mistä me saadaan tänne uusi kirkkoherra? Niin tämä on yleisellä tasolla, joo, mutta oikeasti mistä me saadaan se uusi kirkkoherra, jos muuallakin on rekrytointiongelmia, tai saatikka se joku muu työntekijä. Ei tämä Toivakka mikään vaikka Maalimannavalla tietysti asutaan, mutta ei tämä nyt mikään semmoinen Maalimannapa kuitenkaan ole, että tällä olisi vetovoima niin lujaa, että tänne kaikki ehdottomasti haluaisi itsensä työntää. Ja sitten niin ne rahat, mitä seurakunnan tilillä on, niin ennen kuin mitään liitoksia tehdään, niin nehän voidaan siis käyttää täällä seurakunnassa. Että meillä on täällä ollut puhetta näistä ikkunoista. Mä en tiedä, kaikki miehet ei ehkä pese kotona ikkunoita, eikä näe minkälaiset ikkunat meillä on täällä. Ja ymmärrä sitä, että meidän ikkunoissa saattaa olla jotain pientä sanomista ja ne vois olla uusimisen tarpeessa. Mutta tätä voidaan tehdä täällä. Ja entäs sitten, kun ne rahat loppuu, niin mitä tapahtuu seurakunnalle? Että meneekö meillä kirkko pakkohuutokauppaan sitten sen takia, että Toivakassa on hyvä kirkko myytävänä, kun seurakunnalta loppuu rahat? Mikä se tulevaisuus on sen 4-5 vuoden aikalisän näkökulmasta, jota minä missään tapauksessa en kannata? Niin, mä käytän Hankasalmen esimerkkiä, ettei se kirkkoherra, vaikea saa kirkkoherroja tai piittipudasta. Niin siis kyllä esimerkiksi niin toi Hankasalmen tilanne oli haastava, että kun sieltä edellinen vakituinen kirkkoherra lähti, niin sitä on nyt sijaisjärjestelyillä hoidettu siitä asti. Koskahan Mikko lähti 20 taisi olla. Ja kun sinne sitten vihdoin saatiin niin kuin pätevä hakija, joka ei vetänyt sit hakemusta pois, ja hänelle oltiin viranhoitomääräystä antamassa, niin valitettavasti hän nukkui pois, mutta sen jälkeen niin oli todella vaikea löytää edes sijaista pätkiinkään. No sitten oli niin kuin helpotus, että Panu palasi tänne töihin, niin sitten Ojalan Seppo, joka oli täällä sijaisena, niin hän on nyt sitten Hankasalmella sitoutuneena sijaisena, mutta jos Panu nyt
sattuisi jäämään täältä pois syystä tai toisesta spekulatiivisesti, niin en osaa sanoa, mistä me löydettäisiin tällä hetkellä sijainen. Me viime vuonna Kapitulissa pyöritettiin 10 seurakunnan kirkkoherran virkaa. Läheskään kaikkiin ei saatu edes hakijoita ja tällä hetkellä ollaan epätoivoisessa tilanteessa, että meillä on aika paljon sijaisjärjestelyitä, koska ei vaan ole enää halukkaita sitä virkaa hoitamaan, valitettavasti. Joo, kiitoksia. Tässä tuli esille, että tai on sitä mieltä kanssa, että mitään massiivisia muutoksia seurakuntaliitoksessa Toivakassa ei tapahdu ensi vuoden aikana tai alkupuolella aikana, mutta sanotaan 2-3 vuotta, niin jo alkaa tapahtua, koska tämä henkilökunnan rekrytointi koko isossa seurakunnassa, niin ei se ongelma poistu näillä seurakuntaliitoksilla. Niitä kirkkoherra tai pappeja ja muita työntekijöitä tarvitaan ihan samalla tavalla kuin ennenkin. Ja sitten tavallaan tämä, että meillä pystyttäisiin tarjoamaan vähän tämmöistä itsenäisempää, kokonaisvaltaisempaa hommaa, niin se voisi olla meidän etu, että tähän voitaisiin saada siinäkin hypoteettisessa asiassa, että Panu päättäisi nostaa kyytiä. Sitä en toivo enkä usko, mutta tuo pointti siitä, että tässä on näitä nurjia puolia ja ikäviä asioita, mutta elämässä ja yleensä menestykseen ja kaikkeen muuhun liittyy se, että pitää ottaa vähän riskejäkin. Ja riskit pitää olla tietysti hallittuja ja niin kuin tässä tuli esille, niin se, että jos meiltä vaikka kirkkoherra lähtee, niin ei tämä toiminta täältä lopu, koska mun käsittääkseni se on velvollisuus jopa määrätä ja hommata tänne sitten tuurareita siihen asti, kun tämä vakanssi saadaan täytettyä tavalla tai toisella. Ja meillä, eikö tämä Jyväskylä-yhteys tässä, tai Jyväskylä ja kun tämä seurakuntaliitos, jos me ei nyt lähdetä siihen mukaan, niin jos tulee sellainen tilanne, että täytyykin, olosuhteet muuttuu huonommaksi, niin me voidaan, ei meidän ole pakko pitää sitä 4, 5, 6 vuoden aika lisää. No todetaan, että nyt on tilanne sellainen, että ei tästä nyt tulekaan mitään, niin liitytään siihen. Mutta tämä harkinta pitäisi tehdä nyt, koska me ollaan hyppäämässä asiaan tuntemattomaan. Mä oon ollut niin kuin Martti Herman Pisto, joka lähti pois, me ollaan entisiä sotilaita, niin me ollaan koko sotilasuramme olleet jatkuvissa organisaatio-uudistuksissa, jossa on lakkautettu toimipisteitä, yhdistetty toimintoja ja niin poispäin. Tämä on ihan tuttua juttua. Siellä meidän jokaisessa organisaatio-uudistuksessa, lakkautuksessa tai yhdistämisissä, niin lähtökohtaan on aina mietitty se toimijalle suunnilta, miten hoidetaan ne prosessit ja työt, mitkä täytyy jatkossakin hoitaa uusissa paikoissa uusilla tavalla. On tehty se, että miten nämä työt hoidetaan. Tehdään henkilöstösuunnitelmat, miten se olemassa oleva henkilöstö hyödyntää, että koko sillä alueella ja isolla alueella, mitä tämä koskee. Tehdään budjetit ja kaikki muut sen mukaan ja sitten päätetään ja toteutetaan se. Mutta mä olin vähän pettynyt, kun näin tämän selvityksen. Selvitys oli semmoinen niin lähtökohta sille, että ruvetaan tosissaan suunnittelemaan tätä liitosta. Ei ole sitä tehty sitä suunnitelmaa, että miten tämä homma hoidetaan tämän jälkeen, että tiedetään, että mihin ollaan hyppäämässä. Mutta olen sitä mieltä, että että tämä todennäköisesti, kun Martti Herman Pisto, joka oli pois tai lähti paikalta, niin joka sanoi, että mä olen edelleen sitä mieltä kanssa, että tälle liitokselle on olemassa onnistumisen edellytykset, mutta se ei tarkoita sitä, että se tulee onnistumaan, vaan se täytyy koko ajan tehdä rajusti töitä sen, että se onnistuu. Niin itse pitäisin kuitenkin sitä, kun meillä ei ole pakkoa lähteä tähän kelkkaan mukaan nyt heti, me voidaan pitää se tauko tässä, niin meidän pitäisi miettiä, että kannattaako meidän ottaa se tauko vai ei. Koska se on vähän niin kuin tämä NATO-optio. Meillä on optio olemassa. Milloin me se lunastetaan se optio? Silloin kun vasta kun se tarvitaan vai silloin kun muutkin on sitä tekemässä. Ja tämä on vähän eri asia tietysti NATO-kuvioon verrattuna, mutta niin sanoisin kuitenkin, että meillä on mahdollisuus harkita tätä asiaa ja tämä pitäisi vakaasti harkita, mutta meillä ei ihan riittävästi harkinnanpohjaksi eväitä. Ja sen takia, kun tämä aikataulu on sellainen kuin mikä nyt on,
että jos me mennään muiden mukana, niin meidän täytyy päättää tässä siinä ajassa, mikä meillä nyt on käytettävissä. Meillä on kuukausi aikaa pohtia tätä käytännössä. Kiitoksia. Me ollaan nyt melkein tunti 50 minuuttia oltu tässä. Mä sanoin, että mulla ei ole mikään kiire, mutta että huomaan, että nyt alkaa hieman levottomuutta ja muutakin puheensorinaa olla, niin onko vielä puheenvuoroja, mitä halutaan tähän käyttää, vai annanko puheenvuoron Panulle? Panu, ole hyvä. Joo, Arjeli. Kiitos kaikille. Tosi kiva, että Jyväskylästä tuli ja kiitos Tuomas. Jaksetaanko vielä kuunnella Panu ja Arjan puheenvuorot tässä? Kyllä. Joo, päätellään. Niin kuin ollaan näissä analyyseissa ja keskusteluissa, niin eihän meillä ole niin kuin mistään mallista niin kuin takeita, mitä niin kuin ensi vuosi tuo tullessaan, mutta se on varmaan niin kuin saletti, että säilytäänpä itsenäisenä tai liitytään, niin kyllä muutosta tulee. Ja sitä koko ajan tässä, vaikka Olavikin puhuu, että 20 vuoteen nyt ei ole mitään muutosta, mutta kyllä siinä niin kuin koko ajan on muutosta ja me tiedän nämä kokonaiskirkon muutokset. Voi tulla sellaisia päätöksiä kirkolliskokouksissa, mitkä ei miellytä kaikkia. Puhutaan siitä, hajoaako kirkko, lähteekö kirkosta väkeä pois. Tiedetään historiasta, että yksi Päivi Räsäsen A-studion ilta niin johti valtaviin muutoksiin. Siis että tosi pienet asiat voi niin kuin vaikuttaa, eikä me tiedetä. Et sen takia meillä ilmassa on niin kuin vain erilaisia spekulaatioita, erilaisia malleja. Me voidaan siihen lausuntoon tehdä jonkinlaista riski- ja vaikuttavuusarviointia, mutta ei meillä ole nyt aikaa ja resursseja tehdä ehkä niin yksityiskohtaista kuin vaikka puolustusvoimilla olisi niin kuin vastaavassa tilanteessa. Että mun mielestä semmoiset niin kuin teemat on, että meidän pitää katsoa kuitenkin pidemmälle eteenpäin. Pitää ottaa nämä eri näkökulmat, pitää ajatella henkilöstöä, mitä vaikutuksia on seurakuntalaisille, mitä vaikutuksia on lapsille ja nuorille ja miten luottamushenkilöstö sijoittuu tässä. Et meillä on niin kuin eri ikkunoita, josta me voidaan tätä asiaa katsoa ja jokainen toivokkalainenkin katsoo vähän omasta ikkunastaan. Mutta sittenhän meidän pitää kuitenkin lausua yhteisesti jollakin tavalla, että mikä on se tämän hetken tiedon mukaan paras ratkaisu. Et se on varmaan se. Ja ei varmaan semmoista tilannetta ole missään mallissa, missä vaan olisi win-win, että kaikki asiat ja käppyrät olisi niin kuin ylöspäin, vaan pitää vähän tehdä sitä harkintaa, mikä on niin kuin järkevintä. Ja sekin on totta, mitä Juhakin puhui täällä, että me oikeastaan nähdään sitten ajanoloon, että mitä se tarkoittaa, mitä liitos tarkoittaa tai itsenäisyys. Me nähdään se vasta niin kuin ajanoloon, mutta kaikissa tapauksissa me voidaan kuitenkin vaikuttaa siihen, että miten se toteutuu. Että se asenne ja ihmiset täällä, niin me ratkaistaan se, mikä tahansa se rakenne onkaan, niin kyllä se meistä riippuu ja toivottavasti vähän enemmän vielä tuosta työnantajasta tuolla ylhäällä Jumalasta. Mutta mä annan Arjalle loppusanat ja lähetän meidät jollain posilla eteenpäin iltavirreellä ajatuksen. Niin, valtuuston puheenjohtajana eletään aikoja, jotka on vaikeita seurakunnille ympäri valtakunnan. Että tämä on niin haasteena niin taloudelliset kuin toiminnallisetkin, riippuen siitä, että seurakunta kilpailee omalla toiminnallaan hyvin monen eri tahon kanssa. Että aikaisemmin, jos ajateltiin, että oli toimintaa monenlaista, niin ei ollut sitä kilpailuakaan niin paljon. Jos ajatellaan meidänkin ikärakennetta tässä näin, niin täältä puuttuu paljon sitä nuorta väkeä, joka olisi sitten sen talkooväen ja tekijöiden
joukossa sitten tulevaisuudessa se suuri joukko. Mutta mitä mä olen ollut näissä liitosneuvotteluissa jo mukana ja tässä prosessissa vahvasti, niin mun mielestä on todella tärkeää se meidän asenne, että me positiivisella asenteella suhtaudutaan, kohdellaan toinen toisiamme ja suhtaudutaan tähän mahdolliseen liitokseen. Jos meillä on sympaattiset välit toistemme kanssa, niin täällä keskenämme seurakuntalaisina, kun sitten yhteistyökumppaneiden kanssa tässä liittoutuneessa tai mahdollisesti liittoutuvassa seurakunnassa, niin se meidän yhteistyö tulee joka tapauksessa olemaan hedelmällistä. Ja mä en usko ollenkaan siihen, mikä meidän henki on ollut noissa neuvotteluissa niin Jyväskylän kuin Toivakan kanssa, että tahtotila olisi millään tavalla litistää meidän seurakunnatalaisten tahtoa toimia yhdessä ja olla aktiivisia. Vaan päinvastoin, musta tuntuu, että me puustataan toinen toisiamme aktiiviseen toimintaan. Ja me halutaan löytää niitä keinoja, millä se kaikki olisi mahdollisimman taloudellisesti niin kuin mahdollista ja hyvää meille kaikille. Tässä meidän on helppo sanoa, kun me ei pyöritetä tätä ruljanssia, ei me valtuutetut, ei seurakuntalaiset, me ei pyöritetä täällä tätä valtavan suurta palettia, niin kuin nämä meidän upeat työntekijät täällä tekee. Meidän on helppo sanoa, että venytetään pikkusen, venytetään. Mehän venytetään silloin ihmisten jaksamista. Me tiedetään nyt, että eläköitymisen kautta me menetetään 2 aivan hurmaavaa antautuvaa työntekijää, Sinikka ja se. Jossain vaiheessa. Mutta ei me voida sitäkään niin kuin ajatella, että se venyy heidän työkykynsä, että aina vaan venyy ja pistetään aina vaan ahtaammalle. Ja sitten kun me toivottavasti vasta 10 vuoden päästä teistä joudutaan luopumaan, niin me joudutaan ottamaan 4 ihmistä heidän tilalleen, jotta me saadaan kaikki tämä toimi täällä täytettyä ja tehtyä, nämä työt, mitä nämä uutterat ihmiset tekee. Ja varmasti niin Minnalla kuin Eijalla kuin Elinallakin on tahtotila palvella meidän seurakuntalaisia ja tämän mahdollisesti kasvavan työyhteisön kautta, niin me ehkä jopa mielekkäämmin uusien ideoiden kanssa jaetun kollektiivisuuden kautta, mikä saadaan sitten tuolta isommasta. Mutta totta kai me pidetään kynsin hampain siitä, että me saadaan heidät pitää täällä työntekijöinä palvelemassa heille tuttuja seurakuntalaisia. Mutta semmoinen positiivinen vire, menee se suuntaan tai toiseen, niin semmoisen negatiivisen kautta ja semmoisen sättimisen tai tämmöisen kautta, niin mä en koe sitä hedelmälliseksi, vaan että säilytetään, kävi niin tai näin, niin se semmoinen positiivinen ilon kautta tekeminen täällä. Ja jos me se osoitetaan isommalle tai pienemmälle yksikölle, niin ei meitä kukaan litistä, eikä kukaan sitä toimintaa meiltä vie. Niin tai näin, niin sitä aktiivisuutta tarvitaan. Aloitetaan tähän loppuun iltavirsi yhdessä. Ja kiitos tosiaan teille, Tuomas. Ja annetaan aplodit Tuomas ja ja olkaa aktiivisia edelleenkin, että me valtuutetut neuvoston jäsenet ei olla niin kuin ne, jotka täällä päskäröi tai... Vielä ehtii laittaa palautteita. Me kokoonnutaan huomenna, mutta että me laitetaan... Torstaina on neuvosto. Joo, että me laitetaan lausunto huomenna vireille, mutta torstaina on neuvosto. Laittakaa, olkaa aktiivisia. Osoittakaa nyt sitä aktiivisuutta ja antakaa äänenne kuulua ja me tullaan huomioimaan tuossa lausunnossa, joka lähtee sitten kapituliin. Mutta otetaan iltavirsi. Tule kanssani, Herra Jeesus, tule siunaa päivän työ, tule illoin ja aamuin varhain, tule vielä kun joutuu yö, tule vielä kun joutuu yö. Tule askeleelta minun kanssani kulkemaan. Sua ilman en saata olla.
oikein turvallista kotimatkaa kaikille. Kiitos. Se oli hyvä.